Tervetuloa kaikki kuuntelemaan Opaskoirayhdistyksen nettiradiolähetystä. Olitte sitten nyt siellä linjoilla tai sitten kuuntelette Vetomarssista tai Opaskoirayhdistyksen verkkosivujen kautta. Ja teemanahan meillä on opaskoirat ja vieraina meillä on edustajat kaikista Suomen kolmesta opaskoirakoulusta. Ja aloitellaan esittelyt tälleen itsekkäästi itsestäni, eli minä olen Raisa Tikleen ja vedän tätä opaskoira-iltaa. Ja kanssavetäjänä niin mulla on täällä Sari Karjalainen. Tervehdys vaan kaikille. Oottelen tässä latelemalla kymysyksiä sitten, kun niiden aika on. Joo. Ja kysymyksiähän me ollaan saatu sitten teiltä kuuntelijoilta. Ja paikalla meillä on Minna Leppälä Knowhown opaskoirapalvelusta. Moi. Tomi Aatinen Suomen opaskoirakoulusta. Moi. Ja Johanna Reiman ja Kirsi Vas Näkövammaisten liiton opaskoirakoulusta. Hyvä. Hyvä. Eiköhän me sitten aika lailla hypätä saman tien syvään päätyyn, eli aloitetaan kysymyksille ja ihan nopeasti kuitenkin tähän väliin vielä. Eli tavoite on, tai siis lähetys kestää noin tunnin, maksimissaan puolitoista tuntia, mutta katsotaan miten juttua riittää. Mutta eiköhän me aloitella tästä. Sari. Otetaan ihan alkuun koulujen vielä tämmöiset päällimmäiset kuulumiset, että aloittaisiko Minna sieltä ensin vaikka. Joo. Mitäs tällä hetkellä kuuluu ja mikä on tämän hetken niin kuin kiitos. Tilanne? Kiitos. Knowhown opaskoirapalvelulle kuuluu oikein hyvää. Elikkä niille, jotka ei tiedä missä me toimitaan, niin meidän pääpaikka on Ilmajoella. Omistan tämän koulun. Ja meillä on kouluttajana Mari Voutilainen, joka asuu Kuopiossa. Ja sitten meillä on Minna Sirviö, joka hoitaa meidän pentuasiat. Meillä on ensi vuoden tavoitteesta, voisi sen verran tuoda esiin, että meillä on valmistumassa 8-10 opaskoiraa ensi vuoden aikana. Ja pentutuotantoa tulee sitten semmoinen parikymmentä pentua toivon mukaan. Ja me sijaitaan tosiaan, pääpaikka on Ilmajoella ja meidän pääosin koulutettavat koirat on pienessä yksikössä siellä meillä ja Kuopiossa. Minkä verran tänä vuonna on tullut koiria? Tänä vuonna on tullut 6 koiraa. Ja paljon teillä oli kaiken kaikkiaan koiraa? Kaiken kaikkiaan meillä on 18 koiraa on käytössä. No niin. Sitten Tomppa. Joo. Mitäs kuuluu? Mä oon Tomi Aatinen Suomen opaskoirakoululta ja toimin meillä johtavana kouluttajana. Mun lisäksi meidän koululla on Kuopion päässä Saara Wikström kouluttaja ja sitten Sakari Pekkanen meidän koulun johtaja omistaja. Meillä on kanssa sillä lailla ajatettu tämä meidän toiminta, eli mä toimin täällä pääkaupunkiseudulla Kirkkonummella, missä on mun koulutettavat koirat ja Saara sitten kouluttelee Kuopiossa, missä on sitten meidän pääkenneli ja sitten tämä johto. Meillä on tällä hetkellä käytössä 49 opaskoiraa kasvamassa, on valttiarallaan 20 pentua. Tavoite tänä vuonna on tavoite toteutunut, eli me saatiin 7 koiraa valmiiksi, jäi yksi pois valitettavan epilepsiatapauksen takia, että jouduttiin keskeyttää koulutus. Ensi vuonna tavoite on taas 8 koiraa ja pentuja syntyy vielä tämän vuoden puolella yksi pentu ja ensi vuonna sitten tarkoitus on noin 4 pentuetta synnyttää. Sitten Vantaan koulun vuoro. Esittäytykää tässä. Joo. Mä olin Johanna tässä äänessä. Ja oikeastaan mä voisinkin kertoa meidän kuulumiset, Kirsi osaa 40 vuoden kokemuksella vastata noihin teidän kysymyksiin paremmin. Päällimmäisenä meillä tietenkin semmoinen Näkövammaisten liiton valtuuston iloinen päätös viime perjantailta, että uusi opaskoirakoulu Itä-Hakkilaan rakennetaan. Meille tosi iso asia ja kauan kesken ollut hanke joka tavalla. No me ollaan haluttu tänä vuonna kovasti tietenkin jo uusia ja kokeneita käyttäjiä ja muistaa, että me säännöllisesti lähetetään uutiskirjeitä ja kerrotaan, mitä kaikkea meillä on meneillään. Meillä on
paljon koiria maailmalla ja monimuotoista toimintaa. Nytkin on YT-kurssi menossa täällä Iiriksessä ja luovutetaan vielä toisellakin kurssilla nyt syksyllä koiria sekä kurssilla että suoraan kotiin. Semmoinen onnellinen asia. Ruokosen Janne kävi tarkastamassa ja oppia hakemassa maailmalta. Hänestä tuli IGDF:n kansainvälisen opaskarajärjestön tarkastaja ja se on salaista, mitä hän tarkasti, mutta kuitenkin hän voi välillä sanoa meille jostain asiasta, että kannattaisiko toi tehdä jotenkin toisin. Eli tämmöistä kotikansainvälistymistä meille. Meillä on pentuja nytkin tarhalla, 4-viikkoisia, 9 söpöä pentua ja 42 pentua on tänä vuonna syntynyt just joulun jälkeen ja vähän ennen uutta vuottakin tulee vielä pentuja, että siellä on iloisia perhetapahtumia. Mulle oli suurin ilo nyt keväällä, kun Kirsin kanssa käytiin ison asiakkaan luona ja meitä kuvailtiin kahdella adjektiivilla, että me ollaan valveutuneita ja intohimoisia ja musta se oli ihan parasta, mitä asiakkaat voi kuulla. Avaatko tuon lyhenteen, mikä siitä Jannesta nyt tulikaan? Hänestä tuli tarkastaja. Mut mikä kansainvälisen International Guide Dog Federation. Okei, joo. Mä voin jatkaa tähän, että tänä vuonna meillä on 27 koiraa valmistunut ja meillä on kentällä noin 150. Ja me ollaan päästy tänä vuonna kyllä hyvin tähän tavoitteeseen tai ollaan vähän niin kuin jopa yllättyneitä, että näinkin hyvin saatiin koiraa maailmalle. Ja oikeastaan ei mulla tähän kauheasti paljon lisättävää ole. Toki meillä on niin kuin jakauma on sillä tavalla, että meillä on 7 kouluttajaa ja sitten on muuta henkilökuntaa. Meillä on siis tuolla OPVETissa on eläinlääkäri ja fysioterapeutti, sitten on spermapankissa henkilö ja sitten on nämä eläintenhoitajia siellä. 4 niitä on? Juu. 5. Joo, kaikkinensa joo nyt on. Ja näin ja sitten on toimisto. Tuo pentu kasvatuskoordinaattori ja sitten meillä on 2 sillä tavalla kouluttajista toimii myös kotoa käsin, että ja yksi niin kun, että osaltaan on koululla, mutta sitten meillä on yksi ihan Rautalammella asti yksi kouluttaja, mutta käy viikoittain lähestulkoon koululla, että tämmöistä. Lähdetäänkö sitten purkamaan tätä kysymysten sumaa? Joo. Aloitetaan nyt, kun Kirsi pääsi vauhtiin tai kumpi teistä vastaakaan ja sitten Raisa päättää, kuka vastaa seuraavaksi. Eli kun on uusi koiran hakija, niin miten valikoituu koulu, josta opaskoiran saa? No niin, se lähtee siitä ensinnäkin liikkeelle, että tämä henkilö, joka on kiinnostunut opaskoirasta, menee sinne omaan keskussairaalan kuntoutusohjaajan luokse. Ja sitä kautta, jos tällä keskussairaalla on kaikkien toimijoiden kanssa sopimus, niin silloin tämä koiran käyttäjä itse päättää, mistä hän lähtee hakemaan koiraa. Sitten on joitakin keskussairaaloita, joilla on vain sopimus esimerkiksi yhden tuottajan kanssa. Silloin siinä ei ole paljon mitään sanomista. Teidän koulun osalta, voisiko siihen avata? No meidän koulun osalta niin esimerkiksi meillä on lähestulkoon kaikki, paitsi tietysti Kuopio. Se on. Mutta miten se prosessi siinä, asiakas saa valita, mutta ehdottaako se kuntoutusohjaaja tai miten se sitten? Ei saa ehdottaa, hän ei saa puuttua siihen mitenkään. Että silloinhan se on puolueellista. Eli se jää tämän uuden käyttäjän itse niin kuin selvitettäväksi. Ja he jakaa tietysti tietoa näistä kouluista. Joo. Ja siis HUSilla on HUSissa, niin siellä on jokainen meistä on tehnyt sinne nämä omat tiedot ja mitä me tarjoamme, niin ne on sieltä saatavilla. Mennäänkö me eteen? Vai ne muut koulut tietysti? Niin. Onko teillä jotain? Eipä tuohon oikeastaan, että sitä voi siinä kun käy siellä sairaanhoitopiirissä keskustelemassa liikkumistaidon ohjaajan kanssa asiasta, niin voi ihan pyytää vaikka esitteitä sitten eri kouluista
että sen päätöksen pohjaksi, että mistä haluaa sitten koiran ottaa. Mm. Tästä on teillä Kuopiossa. Juurikin näin. Joo. Mennään sitten. Niin. Eli tietyllä tavalla se on sitten jokaisen näkövammaisen opaskoirahakija tosiaan vastuulla, tietyllä tavalla voisi sanoa vastuulla hankkia tietoa siitä, että mitä on tarjolla ja miten nämä, mahdollisesti nämä koulut eroavat toisistaan tai ei eroa toisistaan. Mutta sitä tässä ollaan vähän tekemässä, niin, että nyt sitten kerrotaan lisää. No millä perusteella käyttäjä saa koiransa? Mitkä ovat ne ominaisuudet, mihin kiinnitetään huomiota ajatellen? Kiva. Koiran ja käyttäjän yhteistyön toimivuutta. Tämä on nyt vähän laaja kysymys, mutta kuunnellaanpa sitä. Huomio, huomio. Iiriskeskuksen kakkoskerrokseen on toistaiseksi pääsy kielletty. Toistan. Iiriskeskuksen kakkoskerrokseen on toistaiseksi pääsy kielletty. Nyt muuten paljastuttiin, missä ollaan tekemässä tätä lähetystä. Iiriskeskuksessa pahus jäätiin kiinni. Mutta me ollaan kuudennessa kerroksessa. Meillä on lupa liikkua täällä, mutta jatketaan tästä. Eli tosiaan, niin kuin, että mihin kiinnitetään huomiota, kun valitaan, miten se menikään tarkalleen. Ensin, millä perusteella käyttäjä saa koiran? Tai mitkä ovat ne ominaisuudet, mihin kiinnitetään huomiota ajatellen koiran ja käyttäjän yhteistyön toimivuutta? Varmaan tarkoitetaan sitä alkuun. Niin. Tämä on niin laaja kysymys, mutta mitä nämä nyt herätti teissä? Mitäs Tom katsoo esimerkiksi? No ihan aluksi voisi sanoa, että opaskoirahan on aktiivisen näkövammaisen apuväline. Ja korostan sitä, että se on apuväline. Ja ihan jokaisen apuväline se ei ole. Ja siinä sitten siinä vaiheessa, kun tämä asiakkaalla on herännyt ajatus, että hän voisi mahdollisesti harkita tämmöistä apuvälinettä nimeltään opaskoira, niin silloin yhdessä palvelutuottajien kanssa, koulujen kanssa sitten yleensä esikurssilla käydään sitten läpi ja saadaan tarkempaa tietoa, että mitä sen apuvälineen käyttö vaatii ja mitä se tuo tullessaan. Ja mitä me kiinnitetään huomiota siihen, niin ehkä semmoinen karkein juttu on se, että katsotaan, että fyysinen kunto on siinä mallissa, että se edellyttää tai että se pystyy käyttämään sitä opaskoiraa. Siinä vaiheessa, kun se maksusitoumus meille tulee, niin lääkärit on siinä vaiheessa jo arvioineet sen käyttötarpeen ja tämmöisen, että ne palvelutuottajat ei enää siinä vaiheessa sitten, niin kuin muistan silloin aikoinaan 80-luvulla, kun mä näitä hommia aloittelin, niin vielä silloinhan meille alistettiin sitä, että meidän piti antaa lausunto, että näkeekö joku ihminen liikaa vai ei. Että tänä päivänä onneksi sitä ei ole enää meiltä edellytetä, vaan että sen hoitaa sitten se sairaala. Ja siinä vaiheessa, kun se maksusitoumus tulee, niin ehkä se on juuri se meidän tehtävä katsoa, että ne fyysiset edellytykset siellä koiran kanssa liikkumiselle on olemassa. Kiitos. Joo. Niin, ja se, mitä ehkä tässä vielä tarkoitetaan, niin miten nämä ihmiset ja koirat kohtaa, niin se on nimenomaan se, että me opitaan tuntemaan ihmiset siellä esikurssilla. Ja sitten hirveän tärkeä on se, millä rytmillä ihminen liikkuu, minkä tyyppistä koiraa se ihminen tarvitsee. Että välttämättä, sanotaan juuri näin, että vilkkaalle ihmiset, kauhean vilkas koira ei välttämättä ole aina ihan hyvä ratkaisu, että me on ilmassa vähän niin kuin molemmat, ja jos puhutaan luonteista, mutta sekin merkkaa kauheasti, mikä on ihmisen luonne, ja se on aika paljon, että me huomataan ihmisestä aika lyhyessä ajassa, minkälainen se on, niin siinä voi joskus tulla vääriä arvioita, kun kuitenkin on se pieni aika, mitä me tutustutaan ihmiseen, ja sitten sekin, että olosuhteet, missä ihminen asuu. Tänä päivänä esimerkiksi joku Helsingin keskusta on erittäin stressaava ympäristö koiralle, ja se vaatii koiralta todella paljon. Eli kaikki nämä, siinä on montakin asiaa, mitä me pohditaan kaikki näillä kouluilla, eikö vaan? Mm-hmm. Joo. Elikkä vielä lisäisin tuohon myöskin sen, että miten kartoitetaan sitä niin kuin oman ympäristön tuntemusta. Mm-hmm. Elikkä osaltaan myöskin tämä liikkumistaidon ohjaaja selvittää sitä jo etukäteen, mutta sitten myöskin me katsotaan, että se on tosi tärkeä juttu
selvittää ja minkä tyyppistä koiraa, tarvitaanko hyvin reittitietoista koiraa tai että pystytään sitten toteamaan. Koirissa on eroja. Toiset on erittäin reittitietoisia ja sopii ihmiselle, joka tarvii sen koiran, joka pysyy reitillä. Ja toinen taas halusi sitten mennä sieltä täältä ja tuolta. Ja jos on oikein reittitietoinen koira, niin sitten ei saa irtoamaan sieltä reitiltä. Niin siinä voi sitten vähän jo turhautua sen kanssa. Että pitää löytää ihmiselle koira ja koiralle ihminen. Jos vähän miettii toisinpäin, niin mitä ominaisuuksia te niin kun mietitte siinä koirassa? Että jos te ihmisistä katsotte sitä esimerkiksi kävelynopeutta ja tahtia ja ympäristöä, niin mitä ominaisuuksia te sitten katsotte siinä koirassa muuta kuin just esimerkiksi tällaista reittitietoutta, kun te mietitte sitten, että millaiselle ihmiselle tai että mitkä olisi ne ominaisuudet ihmisessä, jotka täydentäisi esimerkiksi sitä koiraa sitten, että miten saadaan se pari toimimaan. Niin, yhteistyön toimivuutta. Voitteko te avata sitä, että mitä te mietitte niistä koirista, kun te niitä koulutatte ja mietitte, että Minna? Elikkä varmasti mietitään justiin tätä myöskin koiran temperamenttia ja semmoista käsiteltävyyttä, että niin ihmisissä on eroja senkin suhteen, että minkälaista koiraa he pystyy ohjaamaan. Ja se on just näin, että se on äärimmäisen tärkeä asia. Että kyllä. Se yhteistyö saadaan käynnistymään ja niin luonteet pitää kohdata. Ja sitten vielä se, että jos niin kuin ajattelee koiraa kohtaan, niin sitten jos puhutaan, että meillä on esimerkiksi meidän koulua, kun me käytetään aika paljon jo käyttöliinasta labradoria ihan puhtaasti käyttöliinasta tai sitten tarikupuoliksi, niin ne on hyvin aktiivisia. Niin kuin ihan puhutaan kotikoirastakin, että jos sulla on aktiivinen kotikoira ja se ei saa toteuttaa itseensä, niin se jollain tavalla sitten toteuttaa itseensä. Ja nyt jos puhutaan opaskoirasta, niin kyllä me katsotaan sitten siinä vaiheessa, kun jos meillä on tämmöinen vilkas energinen koira, niin kyllä siellä pitää olla vilkas energinen käyttäjäkin tai semmoinen, joka käyttää sitä, koska semmoinen koira äkkiä turhautuu ja sitten se ei vaan yksinkertaisesti sitten toimi se pari, jos ei saa. Ja sitten taas, jos on sitten semmoinen vähän rauhallisempi koira, joka niin ei niin paljon tarvitse sitä aktiviteettia, viihtyy hyvin pöydän alla ja loppupelissä niin sitä ei oikeastaan kiinnosta muuta kuin tehdä se pieni leikki ja se on hyvin tyytyväinen siihen. Se sopii sitten taas erityyppiselle ihmiselle, joka ei välttämättä ehkä juokse sitä 15 kilometriä joka päivä. Siinä onkin tosiaan sitten täsmäämistä, että vaikka toisaalta niin hyvin vilkasta ei voi pistää hyvin vilkkaan kanssa, niin sitten kuitenkin pitää löytyä sitä niin kuin yhteensopivuutta, että jos sen rauhallisen koiran pistää vilkkaalle ihmiselle, niin siinä vaiheessa sitten se vilkas ihminen ei lähde. Ei se välttämättä ihan näin mene suoranaan, mutta se on lähinnä se, että nyt puhutaan siitä, että mikä on liikkumisnopeus ja tämä, niin se on kaksi eri asiaa. Jokainen koirakehan on yksilöitä. Joo, kyllä. Mutta se, että tärkeintä on se, että kumpikaan ei niin sanotusti kärsi. Eli jos sä joudut koko ajan hoputtaa koiraa, niin se koira kärsii siitä, tai sitten toisinpäin. Että semmoiselle ihmiselle, joka tykkää kävellä hyvinkin rauhallisesti, ja koira on koko ajan halukas, menee enempi, ja sitä joudutaan pidettä, se on tosi raskasta. Eli se on siinä hirveän tärkeä se, että millä rytmillä liikutaan, ja mikä on se, niin se sen koiran just temperamentti ja vilkkausaste. Että näin. Ja myös niin kuin Kirsi sanoi, niin myös sitten toisinpäin, että jos on sitten taas semmoinen, mä käytän sanaa kauppakassityyppinen koira, jota pitää periaatteessa niin työntää eteenpäin, niin se on ihan yhtä lailla raskasta semmoiselle ihmiselle, joka haluaisi mennä vilkkaammin eteenpäin, niin että silloin on edessä työnnettävä koira. Se on yhteistyötä. Hyvä. Seuraava kysymys. Me voitaisiin tästä puhuttaa pari minuuttia. Mä oon niin ihania. Kuinka kehitätte kouluttajien osaamista ja miten valitsette koulutustavat? Anna voisi vastata. Joo. No, pidetään hirveän tärkeänä, että kouluttajat, jotka meillä on tosi kokeneita, niin että heidän työhön tulee uusia virtauksia. Ja tämä IGDF on tietenkin kansainvälinen opaskarjärjestö, niin heidän järjestämät tapahtumat on tärkeitä. Mutta sitten meidän kouluttajat on tänä vuonnakin suorittanut muun muassa liikkumistaidon erityisammattitutkinnon. Ja tämän Jannen asian mä jo mainitsinkin. Ja Kirsi osaa koulutustavoista kaiken kaikkiaan sanoa, mutta meillähän käy koululla paljon
asiantuntijoita kertomassa. Koirathan on semmoinen yhteiskunnassa aika näkyvä ja kiinnostava juttu, että koiran mielestä tiedetään aina vain enemmän. Että niin halutaan aina, kutsutaan meille ihmisiä kertomaan, mitä koirasta tiedetään enemmän. Ja meidän kouluttajat harrastavat koiria paljon myös vapaa-aikana. Tämä positiivinen vahvistaminen on tietenkin se, mitä me Näkövammaisten liiton koulussa käytetään. Niin, ja perustuu siihen vanhaan tapaan kouluttaa opaskoiria, tapatottumukseen, innostamiseen, positiivisuuteen ja hyvään suhteella myöskin kouluttamiseen. Ja sitten on tullut meillä ainakin uutena nyt tämä niin sanottu toi klikkerikoulutus. Ja se on, antaa toistoja tehdä tosi paljon, koska siinä makupalalla myöskin innostetaan koira tekemään. Se ei tarkoita sitä, että koiran käyttäjä sitten tuolla liikenteessä on automaattikone, joka antaa makupaloja, vaan se on lähinnä siinä apuna tässä koulutuksessa. Ja Minna Kouluhan, tehän olitte nyt just siellä. Joo. Me käytiin opissa. Joo. Joo, eli meillä on molemmat kouluttajat on liikkumistaidon ohjaajia myöskin. Ja ollaan omaa osaamista kehitetty koko ajan ja positiivisen vahvistamisen suuntaan. Eli syyskuussa käytiin juuri Jenkeissä opiskelemassa positiivisen vahvistamisen avulla kouluttamista, mitä me ollaan itse kehitetty jo muutama vuosi. Mutta vielä saatiin lisäoppia siellä semmoisella isolla opaskoirakoululla, joka on nyt jo 5 kertaa järjestänyt, ja siellä on käynyt liiton kouluttajat myös hakemassa opin jo aikaisemmin. Että me mentiin nytte ja päästään nyt oikeastaan tämän kuun aikana sitten täysillä aloittamaan tällä uudella menetelmällä täysin kouluttaminen. Se nopeuttaa koulutusta, se motivoi koiraa. Aivan ehdoton huikea tapa kouluttaa koiraa. Plus, että me saatiin sitten myöskin meille oppia siihen, että miten me pystytään opettamaan myöskin käyttäjät käyttämään tätä positiivista vahvistamista. Ja yksi tärkeä syy siihen, että miksi positiivinen vahvistaminen, niin on se, että tänä päivänä ympäristö vaatii sen, että koiria ei pöllyytetä tuolla kylillä. Siitä tulee saman tien sanomista. Meidän täytyy pystyä koirat kouluttamaan nätisti. Ja plus, että meidän käyttäjät on, heidän on helpompi käsitellä koiraa, joka on motivoitunut ja haluaa tehdä asioita. Hyvin sanottu, ja siinä on semmoinenkin juttu, että se mahdollistaa koiran käyttäjän itsensä opettavan uusia asioita. Kyllä. Niitä, mitä hän itse haluaa sille koiralle opetettua. Joo, toi onkin semmoinen mun mielestä hyvä asia, että käyttäjät itse saisi sitä oppia, että miten opetetaan koiraa, koska itse välillä on miettinyt sitä, että mä sain kyllä valmiin koiran, mutta mulla ei ole kauheasti haisua siitä, että miten se opetus on tapahtunut tai miten mä itse voisin jatkaa sitä opetusta, mutta ehkä minäkin olen oppimiskelpoinen, kunhan vaan viitsisin perehtyä asioihin. Mm-hmm. Eli klikkerit ja lausuttimet meikäläiset. Radio ääressä myöskin. Niin. Saako Minna vielä lisätä tuohon yhden tavan lisätä tätä tietoa, että Johanna se jo mainitsikin nämä IGDFn seminaarit, eli jäsenkouluna me päästään sinne seminaareihin mukaan, ja siellä on lähes 100 koulua ympäri maailman. Ja hurja into kertoa kavereille, että miten me tehdään tämä asia ja miten me tehdään toi asia. Ja se on ihan äärimmäisen yhtä motivoivaa meikäläisille kuin niille meidän koirille se positiivinen vahvistaminen. Se on se nammupala sulle. Johanna, voisi lisätä yhden asian vielä. Saanko lisätä vielä yhden asian? Joo, meillä oli myös keväällä lahjoitusvaroin mahdollista kutsua hollantilainen opaskoirakouluttaja, jotka semmoisia vähän kinkkisiä tapauksia, kaikki kouluttajat saivat häneltä oppia. Ja sitten mun mielestä oli ihan hirveän hienoa, että hänellä oli muutama semmoinen asia, mitä 5% hänen opista oli semmoista, mitä meidän kouluttajat ei hyväksynyt. Eikä mennyt kauan, kun meidän jengi, Kori Pekka, tuli yhtenä aamuna 7:00, siellä on aina 7:00 jo kova tuhina
siltä niiden kujalla, niin Pekka sanoi, että no, se Peter opetti näin, mutta et me ei haluta tehdä niin, koska se oli niin väkivaltaista, että me tehdään se näin. Eli Pekka oli kävellyt pari lenkkiä ja hoksannut, että miten se, me tehdään sen niin kuin fiksummin. Ja musta se oli tosi hieno. Näinhän se on. Niin kuin, joo, että se on hienoa, että ja haetaan niitä omia niin kuin näkemyksiä niihin. Ei niitä tarvitse sokeasti kaikkea ottaa vastaan, vaan analysoidaan, kokeillaan, tehdään niin kuin hyvä on. Se on aikana, mä vielä tähän lisään sen aikanaan, kun käytiin Englannissa, niin siellä oli tämä kaksiosainen koulutustapa, eli ja siellä oli alkukouluttajat, siellä oli nämä early trainerit ja muut, niin sitten me tehtiin se sitten mukautetusti täällä. Me ensin kokeiltiin, että mitä, että kun ne lähtee välillä sitten hoitoperheisiin, että ne unohtaa kaiken. Sehän oli ensimmäinen ajatus. Ja tänä päivänä me ollaan todettu, että se on mitä parhain koulutustapa, että ne saa lomaa ja ne jalostuu vähän ja sanotaan, että ne vähän kasvaakin siinä aikana, että kun se kahdessa erässä koulutetaan, että se ei ole sitä, kun ennen aikaa tehtiin 3 kuukautta yhtä soittoa tai 4 kuukautta ja sitten se pantiin jo menemään, niin sieltä se niin kuin jalostui meille, se ei ollut samanlainen, mutta näin se pitää just tehdäkin, että ei sokeasti vaan kaikkia niin kuin oteta. Vaan sovelletaan itselle parhaimmaksi tänne olosuhteisiin. Näin. Mites, onko Tomilla tähän lisättävää, kommentoitavaa? Ei, mulla sillä tavalla, että mä yhden tuohon positiivisen koulutuksen suhteen, että se tänä päivänä yhteiskunta vaatii sitä, se ei voi olla koulutus sitä, mitä se oli silloin 30-40 vuotta sitten. Ja toinen mikä on se, että koiramateriaali on muuttunut niin paljon. Labradori on niin paljon pehmeämpi, että se ei kestäisi ylipäätänsäkään sitä, että ne on jouduttu muuttamaan se koulutustyyli huomattavasti pehmeämmäksi, mikä on hyvä asia. Mutta että mä itse, meidän koulu, me ei käytetä makupalaa, me katsotaan, me motivoidaan koira tekemään niitä toistoja ilman makupalaa. Ja niin kuin halusin vaan nyt sitten niin kuin korostaa sitä, että ei ole yhtä ja ainutta oikeaa tapaa kouluttaa koiraa. Eli me pyritään siihen lopputulokseen ilman makupaloja ja ollaan katsottu, että ne koirat meillä kestää sen toistomäärän ilman, että niiltä ne sitten tarvii siinä koulutuksessa makupalaa. Niin se ei ole pelkästään sen toistoon, vaan siinä on lähinnä se, että saadaan se koira into päälle siihen tehdä sitä hommaa, että sillä aina se on se jutska, mutta sehän jätetään sitten loppupuolella koulutusta hyvin paljon vähemmälle. Kyllä mekin joissain poikkeustapauksissa käytetään sitä, että jos sattuu olemaan semmoinen yksilö esimerkiksi poikkeuksellinen labradori, jolla esimerkiksi ei ole noutovienttiä, niin sen herättämiseen joskus käytetään. Ja kyllä mäkin koulutuslenkin jälkeen mulla auton takana on nappulappi, jos menee hyvä lenkki, niin mä palkitsen sen koiran sillä yhdellä pienellä nappulalla hyvästä suorituksesta sen lenkin päälle, mutta tosiaankaan mulla ei ole mitään vyölaukkoa eikä reppua mukana tuolla koulutuslenkillä. Että niin, jos labradorilla kysytään, niin jokaisella kouluttajalla saisi olla repullinen namia koko ajan mukana. Mutta sehän on varmasti just sitä kouluttajien ammattitaitoa sit arvioida sitä, että miten, mihin mikäkin koira reagoi parhaiten ja motivoida sitä eläintä sitten. Kyllä, juuri sitä. Mitä mieltä olette Opaskoirayhdistyksen kurssitoiminnasta? Nyt me mentiin ihan toiseen äärilaitaan, mutta kyllä me palataan näihin. Mä olen ainakin sitä, mitä Kirsi yrittää vastata nyt. Se on erittäin tarpeellista ja toki sitä saisi jopa olla enempikin, mutta resurssit ei anna mahdollisuutta siihen. Ja tänä päivänä niin aika pitkälti peesarit on näissä kurssitoiminnoissa mukana, mutta myöskin me opaskoirakoulut ollaan aina esimerkiksi Oulussa ja näissä, missä on isommalti, niin ollaan mukana ja Neliapilla ja muuta tämmöistä, mitä järjestetään. Mutta se, mistä mä oon huolissaan, on se, että peesareita ja vapaaehtoistyöntekijöitä on tänä päivänä todella vähän. Ja tässä niin kun nämä OKY joutuu tekemään tosi paljon töitä ja se ei ole ihan helppo juttu. Ei, se on tiedostettu kyllä yhdistyksen puolella ja se on, ollaan huolissaan.
Mutta me pidetään siitä vaikka sitten toinen nettiradioilta, eikö vaan Sari? Nyt me ollaan hyvässä vedossa tässä sun kanssa. Mutta muutenkin Minna tästä voisi vielä niin, tästä vastata niin tuohon. Eli mä oon täysin samaa mieltä Kirsin kanssa, että on erittäin tarpeellinen juttu. Ja kannatan lämpimästi ja aina suosittelen meidän käyttäjille, että menisivät ja osallistuisivat. Ja me ollaan kans aina paikalla, kun vaan meidän koirakoita siellä paikalla on, niin pyritään olemaan paikalla. Ja sama juttu, että kyllä mä pyrin olemaan paikalla ja jos ei ole mitään ihan pakottavaa estettä, niin meillä on. Ja yleensä tuppaudutaan, vaikka ei ole meidän koirakoitakaan, että aina kun kutsutaan, niin sanotaanko, että siinä nämä niin opuskorayhdistyksen puolesta voi sanoa, että tykkään siinä tapauksessa teidän linjasta, koska me tosiaan toivotaan, että kaikki on aina mukana kaikkialla, käyttäjät ja koulut ja yhdistykset. Että eikä niin kauheasti eroja kannata tuota. Mm. Suositteletteko uusille koirakoille opaskoirayhdistyksen kursseja ja miksi? Sepä tuli oikeastaan. Tähän tuli vastaus. Niin, tuli kaikille. Mm. Ja tähän voisi sanoa tämä miksi vielä, että sen takia, että tekee erittäin hyvää koirakolle olla välillä muuallakin kuin siellä omissa ympäröissä ja se jonkun silmän alla. Ja ne monet on sanonut sillä tavalla, että ne koirat on innokkaimpia sen jälkeen kotonakin tekemään töitä, kun ne on välillä muualla. Eli mä koen, että se on ja sitten se on mun mielestä ihan, sanotaan, voi sanoa harrastuksenakin, että oot siellä ja vertaistukea saat ja muuta kaikkea, niin sen takia. Voisiko sanoa, että myös opaskoirat saa vertaistukea? Nimenomaan. Joo, kyllä. Ihan sen näkee, kun ne siellä, ja myöskin sitten kun ne pääsee siellä vapaasti usein tutustumaan toisiinsa, niin kyllähän se, jos se tekee hyvää meidän päälle, niin tekee se varmasti sitten koirienkin päälle hyvää. No ennen kaikkea mulla on ainakin se kokemus, että koiran päälle, että se tekee hyvää yleensäkin oudossa ympäristössä, oli koko kurssilla tai peesilenkillä, niin käydään välillä vähän testaamassa, että mitä se koira oikeasti sieltä löytää. Sitten mennään taas aiheesta toiseen. Sanokaa vaan, jos mulla on liian tiukka tahti, mutta haluan kaikki mahdolliset kysymykset tässä tuoda. Kyllä. Tehdäänkö uusille koirakoille sairaanhoitopiiristä käyttöönottotarkastus ja millainen se on? Joo. Eli nykypäivänä niin päivästi kaikki sairaanhoitopiirit haluaa, että heidän edustajansa on siinä käyttöönottokatselmuksessa mukana. Eli tarkoittaa sitä, että käytännössä se on yksi koulutuslenkki. Eihän, jos mä ajatellaan, että siellä ollaan, ainakin meidän koululla kurssi kestää sen 2,5-3 viikkoa, siihen sitten viikko vielä kotipaikalla, noin viikko tarvittaessa pidempäänkin, niin ei se. Se, kun sairaanhoitajapiirin edustaja on siinä mukana sen yhden lenkin, niin eihän se kerro sitä koko totuutta, vaan se on siinä mukana. Ja samalla voi olla tämmöinenkin tapaus, että kyseinen sairaanhoitopiirin edustaja ei ole välttämättä edes tavannut tätä ihmistä, kun sen yhden kerran, kun sen koirahakemuksensa on jättänyt, niin näkee sitten vähän sitä liikkumista ja tulee tutuksi enemmänkin tämän ihmisen kanssa. Ja se on hyvin, hyvin. Sitä yleensä käyttäjä jännittää, kouluttaja jännittää ja koira jännittää yleensä siinä. Ja sitten jos tulee vielä uusi liikkumista, niin sekin jännittää sitä tilaa. Mutta ihan turhaa. Joo, vettä tulee yleensä aina. Kyllä, joo, näin. Että semmoinen se on. Eikä sitä ei kannata sen suuremmin jännittää. Kyllä siinä vaiheessa, kun se sairaanhoitopiirin edustaja kutsutaan sinne katsomaan sitä yhteistyötä, niin kyllä siinä on silloin jo käyttäjän ja kouluttajan kanssa arvioitu se tilanne, että se työ hommaa siinä mallissa, että sitä kehittää ulkopuoliselle näyttää. Minna, mä voisin vähän sille vielä lisäkysymyksenä, että mikä teidän näkemys on, että miten hyvin nämä kuntoutusohjaajat sitten niin kuin tavallaan tietää, mitä katsoa? No siinä on tietysti vähän eroja sen suhteen, että kuinka kauan on ollut piireissä mukana. Mm-hmm. Että jos on niin kuin hyvin tuore liikkumistaidon ohjaaja, niin kyllähän hänellä paljon on oppimista siitä. Mutta niin kuin Tomppa sanoi, niin se on aika valmis paketti, mikä heille sitten esitellään. Ja sitten käydään myöskin sen lenkin jälkeen keskustelu, että jos siellä oli siellä matkalla jotain,
niin miten näitä harjoitellaan ja miten niitä niin kuin kehitetään sitä koiran osaamista, että niin kuin jatkosuunnitelma. Joo. Siitä, että miten tästä lähtien nyt työstetään. Että, ja siinähän se liikkumistaidon ohjaaja myös oppii, että mitä pidempään hän on hommissa mukana, niin kyllä he sitten syntyy se näkemys siitä. Ja se on semmoinen yhteinen kyllä. arvio ja yhteinen juttu, mikä siinä ja tosiaan, tehdä. Niin, ja tosiaan niin kuin Tom sanoi, niin se on niin kuin käytännössä tavallaan niin kuin perustreenilenkki sinänsä, että siinä ei tarvitse mitään esitellä koiran kaikkia parhaita sirkustemppuja, vaan että katsotaan sitä, kun tässä kysyttiin tosiaan, että millainen se on. No mikäs teillä niin valta on? Sitä, no ihan samalla lailla tietenkin tähän pätee kaikkiin keskussairaan, mutta nyt sitten aina on sekin, että onko se kuntoutusohjaaja vai liikkumistaidon ohjaaja, ja onko ollut tekemisissä tämän ihmisen kanssa, sekin on juuri, että siinä on eroja. Ja toki mun täytyy sanoa sen verran, että tämä perehdyttäminen ei... Tämä ei ole nyt mikään moite, mutta mä ymmärrän, että keskussairaaloissa, niin kun ihminen vaihtuu, niin siellä on aika huonosti perehdytystä seuraavalle. Että kyllä me sitten perehdytetään me toimijat sitten nämä kuntoutusohjaajat taas tähän niin opaskoiran juttuun, että tämä on näin. Joo. Siis mä vielä lisään siihen, niin voidaan palaa siihen yhteen kysymykseen, mikä oli tässä äsken, että miten kehitetään kouluttajan osaamista sun muuta. Niin, tämä liittyy aika pitkälti siihen, että... Kyllä työtekijänsä opettaa. Jokainen koira on erilainen ja jokainen pari on erilainen. Mm-hmm. Ja se kouluttaa ihan samalla tavalla sitten myös näitä kuntoutusohjaajia, kun ne näkee. Mitä enemmän ne näkee. Jos ajatellaan jotain hussialuetta, missä on koiria toista sataa käytössä, niin tietysti semmoisella ihmisellä liikkumistaidon ohjaajalla kuntoutusohjaajalla on hieman eri näkemys kuin sitten jotain jonkun pienemmän paikkakunnan, missä todennäköisesti voi olla vain, että siellä on yksi koira. Semmoinen vielä juttu, että siinä vaiheessa, kun me tehdään niin kuin, tavallaan taidon tarkastus, meillä se on puolen vuoden päästä siitä, kun on yhteistyökurssi ollut, niin silloin me myöskin kutsutaan se liikkumistaidon ohjaaja mukaan. Ja hän näkee tavallaan sen kehityksen kulun siitä. Hän on nähnyt sen heti kurssin päätteessä, sen parin valjakon ja sitten uudestaan sen ajan päästä, että miten he on, miten se parin valjakko on lähtenyt kehittymään. Näin. Ja yksi, mikä on koululla tämä sama? On. Meillä on ainakin tämä, mutta siinä on semmoinen, että joissakin keskussairaaloissa ne on niin hirveän ylityöllistetty, että on aika hankala välillä jopa löytää se oikea aika, mutta se pyritään, kun se ilmoitetaan ajoissa, niin silloin he pääsee paikalle. Että kyllä tuota, joo, on hyvin. Kyllä sen saa, mutta joo. Sitten jos se tulee yllättäen esimerkiksi, niin silloin se ei onnistu. Täällä pitää yhdessä. Täällä kaupungissa on tullut varmaan vaikea saada. Miten? No kun täällä on niin paljon näitä. Ei. Ei ole. Mutta toisaalta okay. Voi ajatella, että HUSissa sitten on myös tähän opaskoirapuoleen pistetty vähän enemmän resursseja, koska meillä on koirakoita niin paljon täällä. Ja tosiaan tämä käyttöönotarkastus on se, mitä välillä jotkut puhuu inssiajona, opaskoirako-inssiajona ja sitten tämä taidon tarkastus, niin eikös meillä Suomen opaskoirakoulussa oli vähän niin kuin semmoinen viikonloppukurssi siinä puolen vuoden kohdalla? No ei se, me ei käytetä, mä en halua käyttää mitään tarkastussanaa, koska se aiheuttaa hirvittäviä paineita. Niin kalenteri aletaan jännittää, että koska se tulee se puoli vuotta, että nyt tulee taas tarkastus. Joo. Se on jatkokoulutuspäivät meillä. Silloin jos kuntoutusohjaajalla liikkumistaidolla, hyvin usein ne haluaa jo silloin, kun on se yhteistyötarkastus, niin siinä vaiheessa sanoo, että sitten kun tulette puolen vuoden päästä, niin että ota yhteyttä, että sovitetaan aikatauluja. Et samalla lailla ei välttämättä, siis ei niiden tarvitse pelätä koiran käyttäjä, että siellä on taas joku kyläämässä meidän tekemisessä. No niin, hyvä. Mennäänkö ikääntyviin koiriin saman tien? Oliko Johannalla? Ei oikeastaan, paitsi että mä sen voisin sanoa, että musta se on niin kuin, että ainahan meidän pitää, että tämä ei ole mitään sisäpiirin juttua, että jos tulee uusi kuntoutusohjaaja, niin sitten hänelle nätisti kerrotaan, mitä tämä on. Ja voi olla, että hänellä on joku uusi huomio, mitä me itse ei olla ajateltu, että oikeastaan niin kuin ei saa koskaan niin kuin liian fakkiottua tai konkaroitua. Voi olla, että hän katsoo jotain ihan semmoista asiaa, mitä me itse hoksatakaan. Niin se on, mä sanon vielä tähän se, että he kovin helposti kyllä soittaa, kun heillä on epävarmuus. Esimerkiksi kun he arvioivat näitä ihmisiä ja niin heidän liikkumista, että onko tämä semmoinen, joka hyötyy sopaskoira. Se on lähinnä tämä, minkä takia he ottaa yhteyttä. Että kun,
Se on se tärkeä, koska minun mielestä Suomessa pitäisi lisätä opaskoirien käyttäjien määrää, koska meillä on aika paljon näkövammaisia ja meillä on suhteessa tosi vähän opaskoiria. No mites nämä ikääntyvät koirat, kuinka usein tehdään lääkärin tarkastus ja voisiko fysioterapeutinkin tarkastuksen liittää tähän? On tämmöinenkin kyse, että voisiko olla? Meillä on sillä tavalla, että just keskustelin Saaran kanssa tuossa tästä, että mikä se meidän kuvio on. Saara meillä vastaa tästä eläinlääkinnästä. Hän on sen koulutuksen saanut, niin meillä on se linja, että kun koira täyttää 4 vuotta, niin sen 4-vuotis, kun se rokotukset saa, niin siitä sitten rokotusten yhteydessä suoritetaan se eläinlääkäritarkastus myös sen rokotuksen yhteydessä. Et sen ollaan katsottu, että mitään vuosittaista tarkastusta ei tarvii. Jos on sitten jotain tarvetta, niin sitten se tarkastetaan se koira ilman, että siellä on nyt sitten niin kuin määrätty, että nyt on vuositarkastus. On vähän niin kuin autokatsastus, että aikaisemmin se oli vuosittain ja nyt ollaan todettu, että ehkä vähempikin riittää sen auton katsastamiseen. Ja mitä? Vanhemmilla koirilla sitten. No, siitä sitten mennään sen rokotuksen myötä, mennään eteenpäin. Ja sitten jos on, alkaa tulee jotain joku paikka spragaa, niin sitten totta kai se tarkastetaan. Mutta sitten niin tämä fysioterapeutti, niin jos me siihen taas lähettäisiin, että meillä on vuosittain koiranhieroja tarkastaa tai fysioterapeutti sen koiran, niin tietysti me työllistetään siinä koiranhieroja. Että jos me ajatellaan, että me otetaan 10 koiraa sille koiranhieroille ja sanotaan, että tarkasta nämä koirat, niin joka ikisessä selvitään vika. Vaikka siinä välttämättä niissä ei vikaa olisikaan. Että ja sitten siinä tullaan taas siihen, että jos katsotaan, että se koirakäyttäjä viestittää jotain, että tämä koira on vähän kipeä oloinen tai jotain, niin meillä on sitten taas se, että meillä on Saara koulutettu hevoskoirahieroja, eli jos Saaralla on mahdollisuus, niin Saara ensisijaisesti käy katsoo sen koiran, että onko sillä mahdollisesti tämmöisiä tarvetta, ja jos ei Saaralla ole mahdollista, niin meillä kynnys on kyllä hyvin pieni ohjata se ihminen sitten tai koirakone sinne järven luo. Mutta ei mitään tämmöistä ei säännöllisiä automaattisia, ei, matalalla kynnyksellä. Matalalla kynnyksellä kyllä ohjataan sitten. No mites toisella koululla? No Vantaalla meillä on kanssa oikeastaan 7-8 vuoden iästä eteenpäin ja yli 10-vuotiaat koiria vuosittain tarkastellaan. Ja fysioterapeutti on aina eläinlääkärin niin kuin hänen suosituksestaan. Että ei mitään automaatiota, mutta kyllä moni koira hyötyy siitä, että niin kuin pienillä nikseillä osaavaa fysioterapeutti, joita meillä on myöskin omassa käytössä, niin pystyy auttamaan koiraa. Ja eikö se aloittaa 7-vuotis vai onko se 8-vuotis? Onko se joku tämmöinen? Se aloitetaan niin kuin tämä 7-vuoden edes vähän olemaan niin tarkempana sen terveydentilan seurannassa ja sitten velvoitetaan 10-vuoden iässä, että joka vuosi käydään jo. Ja velvoitetaan, että mutta ei välttämättä meillä koululla, vaan jossain siellä, missä päin ihminen asuu. Niin. Mutta monet käytää tuolla meillä opetissa, kun ne tulee käymään täällä pääkaupunkiseudulla, niin tulevat mielellään sinne. Sitten kun siellä on tuttu eläinlääkäri ja tutut ihmiset, niin sillä lailla. Joo, eli meillä on, annetaan vuosittain kennelyskerokote koirille ja siinä yhteydessä sitten tehdään myöskin eläinlääkärin tarkastus. Ja sitten jos on, rupeaa koiralla olemaan sellaisia oireita, että on vaivoja, niin toki sitten käytetään tiheämpään, mutta että se vuosittainen tarkastus rokottamisen yhteydessä. Tämän kysymyksen taustalla itse asiassa lienee vähän tuo meidän keväinen nettiradion lähetys, jossa meillä oli haastattelussa yliopistollisessa eläinsairaalassa vastaanottoa pitävä fysioterapeutti Kirsti Lind. Ja hän sitä mainitsi, että olikohan se nyt sitten tullikoirilla, joilla on vuosittain fysioterapeutin tarkistus se, tietyllä tavalla sen, niiden koirien työn fyysisyyden takia, että tavallaan semmoisena työkykyä ylläpitävänä, ennaltaehkäisevänä toimenpiteenä, niin siellä oli. Tänä päivänä mun mielestä tämä ennaltaehkäisevä hoito, niin kuin justiin hieronta ja fysioterapia, niin se on huomattavasti enempi kuin ennen. Ja musta se on tosi tarpeellista. Ja sitten meillähän on tällään, niin kun meillä on YT-kurssit, me opetetaan ihmisiä myöskin itse kehonhuoltoa, sitä niin kuin koiran huoltamista täällä kurssilla, joka on äärimmäisen tärkeä. Mutta kyllä niin kuin sehän on tietysti resurssipulakin, että kyllähän sitä vaikka joka kuukausi
veisikö oman koiransakin fysioterapeutille. Olisi kyllä ihan mahtavaa. Näin. No milloin oppaasta koulutetaan myös hypokoiraa? Ja onko kaikista oppaista mahdollista kouluttaa? No, aloituksena. No, mä voisin Minna aloittaa. Elikkä meillä on nyt yksi koira koulutettu sekä opaskoiraksi että hypokoiraksi. Ja se oli tämmöinen kokeilu, joka kumpus sairaanhoitopiirin asiakkaalleen niin kuin tilaamasta koirasta. Ja meillä tosiaan on mahdollisuus siihen, että voidaan kouluttaa, on osaaminen, mutta se, että kaikille koirille koulutettaisiin hypo, niin se ei oikeastaan aja asiaansa, että se on ensinnäkin kaikki ei ole diabeetikkoja, mutta se on tämmöinen keskusteluasia sairaanhoitopiirin kanssa, että mitä mieltä he on, lähdetäänkö kouluttamaan. Se on mahdollista. Valmiudet siinä. Joo, meillä on myös koulutettu Vantaalla niin yksi. Ja sehän on aina semmoinen täsmä juttu, että mitä kenellä nyt on verenkusokerit mitenkin, että korkeita, matalaa ja kuin se ilmaisee ja näin. Mutta periaatteessa joka koirasta sen pystyy noin niin kuin pääsääntöisesti hypokoiran tekemään, mutta se on sitten se tarpeen mukaan. Meillä on täällä paljon tarinoita, kuinka koira haluaakin kääntyä kotiin, koska hoksaa, että... Ja on näitä itseoppineita. Niin on, kyllä. Ai sen takia mun koira aina haluaa kotiin. Ei kylläkään, mulla ei ole semmosia. No mites tuon teidän? Meillä ei ole tullut tarvetta vielä, mutta kyllä periaatteessa valmiudet on kouluttaa, että koira on se rakettitiedettä. Mitäs muita tämmöisiä spesiaali- tai tämmöisiä räätälöintejä on, te olette tehnyt tai niin kuin tuottanut koiria, tai mitä teillä olisi valmiuksia? No, kuuro, sokee, paskoira on yksi. Ja tai siis ollaan koulutettu joitakin, että ei ole ihan kokonaan ollut, jompikumpi aisti on ollut jossain määrin huonompi tai parempi tai näin, mutta on sitten ihan yksi täysin niin kuin kuurosoke. Ja sitten tietysti on kaikenlaisia muitakin juttuja, että on jollekin ihmisiä, joka käyttää koko ajan keppiä toisessa kädessä, koulutetaan niin kuin kokonaan toiselle puolelle tai näin. Että tämmöisiä spesiaalijuttuja ehkä tulee tulevaisuudessa enempikin, että näin. Ja sitten semmoisia vaikka jotain lyhyempiaikaisia, että on esimerkiksi tullut käyttäjälle joku jalkavaiva, ja joutuukin käyttämään molemmissa käsissä keppejä, ja opaskoira joutuu opastamaan sitten vetovyöllä. Niin semmoinenkin on opetettu. Joo, ja sitten on vielä tämä, että sauvakävelijöitä on jonkun verran. Hiihtäjiä. Ja kyllähän se koira moneen taipuu. Joo. Tai pulkkaa vedetään. Eli tässä tullaan taas siihen, että jokainen koirakko on omassa. Niin. Ja koirasta on moneksi. Kyllä. Tietyllä tavalla se on, mitä on lueskellut juttuja kaiken maailman ihmekoirista, niin melkein vähän niin kuin mielikuvitus on rajana siihen, että mitä me voidaan pyytää koiralta, ja ne antaa meille, jos me osataan pyytää, ja jos se on vaan niiden mahdollisuuksissa antaa. Et pääjuttuhan on se, että se koulutetaan opaskoiraksi, mutta sitten jos on jotain erityistarpeita, ja niin kuin tässä alussa oli, että voi itsekin opettaa näitä asioita, että, menee pururadalla ja laittaa sen vyö, niin se aika nopeasti se koira siihen mukautuu tai tänään, että sitten salvatelee. Tästä niin kuin just tästä hypokoiran hommasta, niin kuin sanoit, se nyt ei rakettitiedettä ole, niin meillä on yksi tapaus semmoinen, mikä epilepsia ilmaisee koira, ja sitä vaan sitten ei mitään muuta, kun sitä vahvistettiin sitä ilmaisua siinä, ja ihan samalla tavalla se periaatteessa nämä aika simppeliä juttuja on, että meillä on kuitenkin käytettävissä pääsääntöisesti rotudinalta labradorinalta, joka pääsääntöisesti on hullu ruokaa, niin sitä ei ole vaikea motivoida näihin ihmeellisiin. Nyt mennään tähän, mihin teillä on pikkusen eroavuuksia, ja mikä nyt aina ihmisillä aiheuttaa näitä, että mistä saa mitenkin nämä hommat, niin miten eri kouluilla menee? Pitäisikö nämä ottaa erikseen vai otetaan könttänä huollosta ja terveydenhoidosta koituvat kustannukset?
tuleeko huoltokulukorvaus rahana tilille vai tavarana koti, vai entäs terveydenhuolto, matolääkkeet, punkkipannat, rokotukset, valjaiden mahdolliset huollot ynnä muuta, niin miten teillä menee nämä? Voin kertoa. Meillähän on varmaan samalla tavalla kuin Vantaalla, että me maksetaan huoltokulukorvaus, että tänä päivänä taitaa olla 2,70 €. Ja sen lisäksi me maksetaan kaikki eläinlääkintäkulut ja sitten, niin kuin aikaisemmin mainitsin, niin sitten asiakkaan kanssa yhdessä sovitut nämä fysioterapeuttiset hoidot ja rokotukset me maksetaan ja normirokotukset. Sen lisäksi, jos tulee ulkomaille suuntautuvia matkoja, jotka on niin kuin työmatkoja tai sitten, että on edustustehtävissä urheilukisoihin lähdössä tai johonkin tämmöisiin, niin me maksetaan myös nämä sitten nämä erikoisvaativat tai mitä rokotuksia tai eläinlääkintäkuluja siitä sitten aiheutuu, me maksetaan myös ne. Me ei punkkipantaa me ei käytä, meillä on punkkilääkitys. Eli me annetaan se punkkilääkitys ja sitten matolääkkeet tietysti kaikki. Ja maksetaan huoltokorvaus ja punkkipanat lähetetään ja matolääkkeet ja näin poispäin. Noin valjaiden vaihtojahan on aika useinkin. Se on erikoistunut valjas asioihin, mutta niin valjathan voi, koirakroppa voi muuttua ja näin poispäin. Paljon aikaa. Mutta joo, huoltokulukorvaus on se, mitä käytämme. Eli teidänkö koululle ei ole kauheasti eroja siinä, miten tuotetaan? Ja sitten kun vielä sit ruokinnasta, sit se, että niin huoltokulukorvaus, niin se kattaa sitten sen koiran ruokinnan. Ja se tänä päivänä on jo sillä tavalla, että sen ruokinnan lisäksi niin siitä jää kyllä siitä sitten rahaa näihin puoluihin sun muihin. Että me hyvin pitkälti me suositellaan meidän asiakkaille tiettyjä ruokamerkkejä, mitkä on todettu, millä koira pysyy hyvässä fyysisessä toimintakunnossa, mutta sitten loppukädessä niin katsotaan, että asiakas saa sitten päättää, mitä se syöttää, kunhan että se ruoka on kuitenkin semmoista, että se koira pysyy toimintakunnossa. Mm-hmm. Joo, eli ei kun minä voi kun meillä niin on sitten tämä poikkeuksellinen systeemi, eli meiltä ruoka tulee postilla. Eli koiran käyttäjä pistää viestiä tai soittaa tai miten vaan ilmoittelee, että pistä ruokaa tulemaan ja sitten me lähetellään ne. Ne tulee suoraan tukusta ja myöskin sitten muut koiran välttämättömät tarvikkeet, ne toimitetaan käyttäjälle. Ja te ette maksa sitten huoltokulukorvausta? Meillä ei ole huoltokulukorvausta, joo. Mutta se mikä kokemus, niin kun meidän asiakkaalta ollaan paljon kyselty sitä, että miltä se tuntuu tämmöinen systeemi, että kun tämä on erilainen, niin he sanovat, että ovatko tosi tyytyväisiä, koska ei tarvitse niin kun itse vaivata päätään siltä, että mikä on hyvä tuote ja mitenkä mä nyt teen tämän. Jos se ruoka ei sovi sille koiralle, niin sitten me kimpassa mietitään se uusi ruoka sille ja kokeillaan tämä myös mahdollistaa sen, että tulee oltua yhteyksissä, että siinä rupatellaan sitten aina kuulumiset ja se on vähän sellaista sosiaalista toimintaa ja yhteydenpito sitten meidän. Ja muuten sitten nämä eläinlääkintäkulut vastaavasti sitten tulee kaikki teiltä, eli oikeastaan just tämä huoltokulukorvaus on yksi näitä pieniä poikkeuksia näiden kolmen koulun välillä, ja mikä voi olla sitten jollekulle se seikka, minkä perusteella sitten ehkä päättää, että minkä koulu valitsee. Niin mitä teillä menee lääkintäjutut minä? Joo, eli me tehdään laskutussopimus eläinlääkäriaseman kanssa, joka on siinä käyttäjän lähellä, ja sitten meitä laskutetaan suoraan. Joo, ja toihan on niin kuin tosi hieno, mitä Opaskoirayhdistys on tämän Mustia Mirrin kanssa tehnyt tämän ruoka. Tai niin kuin, että tämän alennuskortin, ja se on todella hyvä, koska se on tosi iso se alennus, mitä sieltä saa. Niin kuin, se on todella huomattava. Eli siis Opaskoirayhdistys myöntää jokaiselle opaskoirakolle opaskoirakortin, ja sitä korttia näyttämällä Mustissa ja Mirrissä saa alennuksen
joka on sitä luokkaa, että... Oliko se 20 vai 25? Se vaihteli tuotteittain. Aha, okay. Se on sillä tavalla mustissa mirissä, että siellä mun mielestä yhtä ruokamerkkiä lukuun ottamatta se kattaa kaikki mustia mirin ruokamerkit. Kyllä. Ja tarkoittaa sitä, että sieltä saa sen tietyn alennusprosentin, minkä päälle saa. Saa vielä sen 25. Ne on tosiaan niin huomattavat, että välillä kun on joku tarjous, että osta kaksi säkkiä toinen puoleen hintaan, ei kannata. Ei kannata. Muillakin, täytyy mainita, että kyllä tietääkseni muillakin näillä niin kuin, lemmikkikaupoilla on vastaavia alennuksia, mutta Musti ja Mirri on se, jonka kanssa opaskoirayhdistys on neuvotellut tämän alennuksen, ja muissa tapauksissa sitten kannattaa aina vaan kysyä sitten, että onko teillä jotain alennuksia tai tarjouksia opaskoirakäyttäjille. Näin. Sitten. Joo, no otetaan tämmöinen lyhyt kysymys. Nyt mä mietin, tässä on yksi pitkä kysymys koskien näitä treenin viikonloppuja, mutta ensin tämä, että mitä on tiimikoulutus? Kuka vastaa? Mä voisin vastata siihen. Joo. Meillä ainakin noudatetaan tätä tiimikoulutusta. Koirat oppivat toimimaan useamman ihmisen kanssa. Ja siinä on lähinnä se, että nämä on tämmöinen kuin ryhmäkouluttajia, jotka vie yhdessä sitä koiria eteenpäin. Ja ne, siinä on esimerkiksi alkukoulutusta, ensin tekee joku ja sitten sitä joku toinen jatkaa, tai jos on kipeänä tai muuta, niin he vaihtelee koiria. Että tällöin nämä koirat tottuu siihen, että siellä ei ole aina se oma kouluttaja. Ja se on tämä tiimi. Joo. Lyhyesti. Meillä on sama, että me vaihdetaan koiria, meillä Kuopion koirat viettää aikaa täällä Helsingissä. Ja Helsingin koirat viettää aikaa siellä Kuopiossa ja Helsingissä ollessaan, niin ne saa sitten kaikki nämä tarvittavat metrokoulutukset ja sattuu kesällä Suomenlinnan lauttakoulutuksenkin. Eli ne tulee etelän lomalle. Etelän lomalle. Joo, no meillä on ihan sama juttu, että kaikki koirat käy läpi molemmat kouluttajat. Että siinä on sekin hyvä puoli, että me opitaan tuntemaan ne kaikki koirat. Juuri. Silloin on helppo mennä sitten sinne käyttäjän luokse. Samaten meillä on yhteistyökurssi, niin me jaetaan se, me koulutetaan, pidetään yhteistyökurssit pääosin asiakkaiden kotona. Niin me koulutetaan molemmat, eli me puolitetaan se aika, mikä me ollaan siellä. Joo. Silloin me opitaan myöskin tuntemaan se asiakas. Sitten siinä on jatkossa helppoa. Joo, ja näitä tiimihän on aina vähän niin kuin mukana koko tässä toiminnassa, kun sillä lailla, että esimerkiksi kursseillakin niin täällä, niin mä kävelen täällä koirakoiden perässä ja sitten vaihtelee välillä toiset kouluttajat ottaa toi. Että se on sitä, että ne koirilla tulee se luotto siihen, että se ei ole aina se just se yksi ja ainoa ihminen, joka sen turva siellä antaa tavallaan alkuun, kun lähdetään liikkeelle sen uuden opaskoiran kanssa. Se kyllä tosissaan kuulostaa ihan hyvältä, hyvältä ja tosiaan järkevältä, kun välillä kun saa sen uuden opaskoiran, niin tuntuu, että auta armias, kun se ei liikahda mihinkään, kun se ihmettelee, että herra jästäs, täällä on joku ihan vieras ihminen mun valjaissa. Sitten tämmöinen kysymys, minkä tiivistän, että onko väliä, kuka vetää jotkut tottistreenit? Tai jos ei olekaan omalta koululta siellä tapahtumassa väkeä, niin jääkö se Peesarin varaan? Eli vähän tätä avatkaa, miten se nyt menee, jos on joku tapahtuma ja siellä on eri koululta tai sitten ei olekaan joltain koululta. Ottaako jokaisen kouluttaja vähän niin kuin omia vai miten tämä niin kuin menee tämä jako? Ymmärsittekö kysymys? Kyllä ymmärrän. Haluaisin tiivistää vähän tätä. No voi vaikka, jos esimerkiksi meidän koululta on, no otetaan ihan tämmöinen esimerkki Oulussa siellä. Ei aina ole kaikilta kouluilta välttämättä ole päässyt kouluttajat paikalle. Ja siellä on meidän koiria ja siellä on toisen koiria. Ei me sitä sillä lailla pohita, että jos me esimerkiksi jotain tohtista otetaan, että kenen koiraa siellä on. Että kyllä me kävellään ihan jokaisen kanssa siellä. Ja nytkin viimeksi mitä oltiin, niin Tomi oli siellä, niin kyllä me kaikki käveltiin sitten ihan jokaisen koirakon kanssa ja näin. Et ei nämä Okyn järjestämät kurssit kun on, niin ei siellä sovi semmoista, että vain olemme omiemme kanssa.
Ne ollaan kaikki siellä yhdessä. Tämä on ehkä lähtenyt nyt siitä, kun on järjestetty tottelevaisuuskoulutusviikolla. Aha, niin. Ja tottelevaisuuskoulutus. Ai niin, tässä on sellainen. Siitä, että mä ylipäätänsä, mä ollaan vähän vastaan koko ajatusta tätä tottelevaisuutta. Mun mielestä opaskoira, silloin kun se toimii hyvin, niin silloin se on totteleva. Ja mitään tämmöistä erilaisia simputus tottelevaisuuskoulutusviikkoja, tämmöisiä happeningkejä, niin mun mielestä on turha järjestää. Et teki aika, niin voitaisiin käyttää kävelymiseen ja treenaamiseen ja tämmöiseen. Mä katson, että siinä vaiheessa, kun koira tarvii tottelevaisuuskoulutusta, se on vähän sama kuin armeijassa tarvitaan sulkeista. Se joku homma, että se palautetaan ruotuun. Sehän on sitä YT-koulutusta. Eli YT-koulutus, niin sitten se aika, että harjoitellaan esimerkiksi suojateiden hakujen reunaan pysähtymistä ennemminkin kuin jotain vapaana seuraamista tai taluttimessa seuraamista tai istumista ja maahanmenoa. Niin... Siinä mielessä vähän eri mieltä, että erilaiset justiin seuraamiset, maahanmenot, tämmöiset asiat, niin kyllä ne luo sitä niin kuin myöskin sitä yhteistyötä. Ja se jää ehkä ihan siellä, voi olla, että kotioloissa vähän niin kuin tekemättäkin, että sitten vaan opastellaan. Mutta se semmoinen yhteistyön vahvistaminen, niin kyllä se lähtee siitä semmoisesta, miten se koira kuuntelee. Ja tänä päivänä mekin harjoitellaan niin sanottua pantavastetta, joka pitää koiran hyvin herkillä siihen, että mihin sitä viedään. Eli kyllä mä näkisin ihan tottelevaisuustreenit tosi hyvänä asiana. Ja niitä ei välttämättä tarvitse totaalisesti erottaa niin kuin opastamisesta, vaan sitten niin kuin yhdistää siihen, mutta se, että semmoisia kursseja on, niin en mä vaan ollenkaan pahakseni. Et muutaman tunnin verran käydään treenaamassa semmoisia asioita, mitä sä voit sitten toteuttaa kotona. Joo. Niin se on ihan hyvä asia. Ja se on sekin tommoset, niin kuin, että ei se tarkoita, että siellä tuntitolkullaan sitä tottista vedetään, sekin on semmoinen kohtaaminen tämän porukan kanssa ja sitten otetaan vähän paikalla oloa ja luoksetulo. Monellakin on, kun koiria on toisiin, niin ne häviää ne korvat siellä niin sanotusti, niin sitten... Ne on toisaalta hyviä harjoituksia just tähän hallittavuuteen. Eli jos puhutaan samasta asiasta. Näin. Joo, tässä on vielä 9 kysymystä jäljellä, mutta otetaan aika tiukkoja vastauksia. Joo, nopeita. Mikä on opaskoiran paikka julkisessa kulkuneuvossa? Minun kulkuneuvosta. Elikkä vastaa sä, mikä se on taksis. Joo, taksi. No, mutta nyt tiukasti. Joo, taksi, jos on... farkku, niin farkun takaosassa. Jos ei, niin suosittelen melkein takajalkatilaa sillä tavalla, että se pelkääjän puolen penkki vedetään ihan eteen, että se koira mahtuu sinne. Ihan airbagin takia. Eli pelkääjän puolen jalkatilassa, jos koira on ja tulee kolari, niin silloin se on mahdollisesti siellä aika onnettomassa tilassa se koira. Meillä kävi yksi sellainen tapaus, että koira oli etujalkatilassa, mutta se säästyi, koska se oli siellä ihan levynä siellä lattialla. Mutta joo, jos se sattuu istumaan, niin se voi olla aika vaarallista. Entäs julkisessa vai vastaatte kuulua? Bussissa on hyvä paikka, ainakin täällä on niin opaskoiran paikkaa siinä heti. Metro on musta vähän hankalampi, koska siinä on siellä on aika paljon, siellä niin kuitenkin aina ihmisiä tulee ja muuta. Niin, ja eri vaunut ja mistä menet siis. Niin. Ja junaa. Joo. Junassa on hyvät paikat koirille, kyllä, tosi hyvät. On se bussipaikka isoille koirille tosi Joo, kyllä. Onko siinä loppujen lopuksi kauheasti tuota? Kyllähän sinne... Siinä on oikeastaan se, että sä pystyt keskustelemaan, jos on tarvetta, niin kuljettajan kanssa. Niin, lähellä sä sitä kuljettajaa istut, että monta kertaa paljon... Se on koko bussin tiukin paikka. Se ei vaan sitten onnistu, että sitten on pakko siirtyä vähän taaemmassa. Se keskipaikkakin on melko hankala. Mä siis kuljen tosi paljon oman koiran kanssa, Labradorin ruskin kanssa. Niin, se keskipaikkakin on vähän hankala sen takia, koska ihmiset pomppii. Mutta harvoin on noita lastenvaunuja. Et sinänsä siinä on kyllä aika paljon tilaa bussin. Riippuu millä linjalla liikut ja mihin aikaan päästä. Miten sitten pitkän matkan bussit, Tom, kun sulla on mielipide, että
näkemystä siitä, että missä pitkän matkan busseissa olisi koiran paikka, koska mulla on vähän se kokemus, mulla on isohko koira, ja mitä mä oon nyt ollut pitkän matkan busseissa, jotka on ollut vähän uudempia, niin ne on todella ahtaita ne istumapaikat. Ne on tosiaan. Kyllä siellä jalkatilas penkkien välissä vaan on. Saanko kysyä, ottako onnibus ihan hyvin, koska ottako onnibus opaskoina ihan hyvin? Joo. Pitää sieltä tosiaan etukäteen. Etukäteen sopia, mutta sun pitää ostaa lippu ja sitten niin kuin soittaa sinne ja varata se paikka, jotta ne varaa sen tavallaan vähän niin kuin ylimääräisen paikan. No, sitten mennään eteenpäin. Miten pitetään opaskoiran taitoja yllä, jotta se toimii kaikista parhaiten? Käyttämällä. Ja sehän tuli se paikka, eikä taitoja. Kävellään se kanssa, se jalostus siellä kotona. Ja varmaan se on myöskin vähän silleen, niin kuin aina, samalla tavalla kuin ainakin itsestä tuntuu, että näkövammaisena sitä pitää haastaa itseään, että lähtee vähän niihin hankalimpiin paikkoihin ja pistää itsensä uusille reiteille. Niin samalla tavalla varmasti sen koiran kanssa sitten justiinsa, että uusia paikkoja, uusia reittejä, vähän sitä haastetta, niin sitten se ei olekaan, sit kun ehkä tulee se tiukka paikka, niin se ei olekaan niin paha paikka. Joo, mutta nyt oli koulujen. Se oli siinä. Mä koostin kaiken tässä näin. Ja kehumalla, eikö myös? No joo, tietenkin kaikki nämä. Ja vielä tähän, että kun jokaisella ihmisellä on ne omat tarpeet käyttää koiraa, että okei, joku tekee niitä samoja lenkkejä, ei se tarkoita, että on must mentävä sit jonnekin vieraisiin, mutta se, että ollaan siellä ulkona, mennään sinne, ei se jalostu siellä tosiaan kotona, että mitä enempi niitä kilometrejä on, niin kyllä sit sen enempi se saa, se oppii se koira joka päivä jotain uutta. Johanna voisi kommentoida, että kilometreistä me ei ehkä saada selvää, miten se keskimäärin on. Nyt oli apuvälinen messu Tampereella ja Mark Kuronen kertoi, että hän oli katsonut, hänellä on siis joku appi, joka sen katsoi, että 321 kilometriä lokakuussa hän oli kävellyt. Musta se oli aika tarkka tilasto. Se on kymppipäivässä. Kuukaudessa vai? Niin, lokakuun aikana. Kyllä se yli 200 menee meikäläiselläkin ja mä en ole vielä kauhean kovaa käyttää sitä. Niin just, joo. Tämän kauppakassin kanssa mä kävelen kyllä aika pitkiä lenkkejä. Joo. Mutta sitten, miten koulutatte opaskoirat havaitsemaan sähköautot? Liikennekoulutuksella. Elikkä opetetaan koira väistämään kohti tulevaa kohdetta. Oli siinä ääni tai ei. Okei. Okay. No, viime kädessä siis ylityksethän päättää aina käyttäjä, milloin lähdetään. Mutta tämä liikennekoulutus, mitä nyt annetaan, niin se ainakin laittaa sen koiran huomioon siihen lähestyvään autoon. Ja se on, että sähköautot, kun ne yleistyy, niin se on todellakin aikamoinen haaste, että niitä kuulee, mutta onneksi vielä tänä päivänä on ihan normiautoja. Ja sitten EU-tasolla on tulossa jo, nyt standardi, että niitä pitää tulla ääni. Ja se olisi kyllä suotavaa, koska joo, että tähän ei kannata sen enempää nyt. Eli sen verran mä haluan tähän nyt. Mulla on tähän oma kanta, koska mä oon tässä jo julkisuudessa puhunutkin, niin kun usein käsitellään sitä, että miten se koira pannaan havaitsemaan sähköautoa. Ja tarkoittaa varmasti sitä, että hetkeä kun sä oot ylittämässä, kun sä et kuule, että sieltä tulee auto. Niin ettei anneta väärää informaatiota nyt ihmisille, niin kun Kirsi sanoi, että se koirahan ei. Koiran älykkyys on rajallisella tasolla. Ja jos me ihmiset viedään vielä 7-vuotias lapsi, kun se menee ekalle luokalle, että aloitetaan kouluun, niin ei me alisteta itteemme. Että me pidetään valjasta kiinni ja toivotaan, että se koira tietää, että koska se on turvallista lähteä. Eli mä haluan antaa semmoisen signaalin nyt kaikille koiran käyttäjille, että ei missään nimessä alista niinku yhtään anna siimaa siitä tarkkaavaisuudesta sille koiralle tai luota siihen, että mun koira tietää, että nyt tuolta ei tule auto, että mä voin lähteä. Vaan kyllä siinä pitää olla aistit niin tarkkana kuin vaan voi. Viime kädessä aina koiran käyttäjä päättää, milloin lähdetään. Ja tämä on se suurin harhakäsitys, mikä ympäröivässä maailmassa on, että aiku se koira hyvin, kun vie. Tietää nuo liikennevalot ja kaikki. Mä en tiedä, onko sähköauto, että jos ajaa sähköauto, niin mä voitin kerran kuukaudeksi hybridin. Siitä on 10 vuotta. Ja se oli tosi pelottavaa. Mä ajelin syöpäsäätiön Toyota Priuksella ihan peloissani,
koska mä niinku hoksasin, että noi pyöräilijät ja noi ihmiset ei kuule mua. Se on niinku myös niin. Meidän on itse näkevänä jäädä sähköautoon ihan parkkipaikalla. Täytyy... Joo, parkkipaikat on varmaan niitä vaarallisimpia paikkoja, koska se auto saattaa tulla käytännössä mistä suunnasta tahansa. Siinä tosissaan toivoo, että tämä EU:n, mä en tiedä missä vaiheessa tämä direktiivi on, mutta että siellä on tulossa suunnitteilla direktiivi, joka edellyttää, että sähköautoissa, hiljaisissa autoissa tulee jokin äänimerkki, ainakin silloin, kun se ajoneuvo kulkee alle tietyn nopeuden, eli jolloin se on hiljaisimmillaan, eli kun ei kuulu edes rengasääniä. Eli tätä nyt näkövammaisjärjestöt yrittää edistää. Pikemminkin mä kokisin, että tämä kysymys, me on ihmettä, että siellä ei ollut kysymyksessä, että miten opaskoirapanna opetetaan väistämään potkulautoja. No joo, ja näitä kaikkia mahdollisia. se on nimittäin aikamoinen ongelma. No, sitä palkitsemisesta teillä oli jo mielipidettä, mutta onko jotain vielä, mikä on paras tapa palkita koira hyvästä suorituksesta? Se on tässä tavallaan tullut, mutta... Koira kertoo minusta sen itse, mikä on se paras tapa palkita, että... Se, joku koira ei kauheasti reagoi siihen taputukseen, vaikka kuitenkin, mutta siinä kun oikein kyykkyy menee ja oikein lärpättää, niin kyllä varmaan rupeaa häntä heiluu. Mutta se on, ja sitten jotkut kaipaa sen joskus sen makupala, että kotiin päin, niin siellä ovella ja näin, että kyllä se koira sen kertoo, miten sitä palkitaan. Muille? Vai jatketaanko? Erittäin samaa mieltä. Millä tavoin on parasta korjata koiran tekemät virheet? Tämä on myös laaja kysymys. Tuollakin. Kyllä se käy uusiksi ottohan se on se. No, tänä päivänä aika paljon niin puhutaan kursseilla varsinkin opetetaan noi käyttäjät siihen, että mä pidän sitä äänenkäytöluentoina ja muuta, että kun se koira rupeaa tekemään ja epäilee, että se rupeaa tekemään väärin, niin pysäyttää ja antaa sille uuden käskyn ja innostaa sen tekemään oikein. Eli se, että se koira korjaa itse virheensä, niin se on se paras. Uusiksi ottaminen tietysti voi, ja kun se tehdään siis positiivisella tavalla, niin se koira niin kun se on sille vaan selkeennys ja sille ihmiselle selkeennys. Mutta se, että... minusta se on mahtavaa ja hienoa, kun koira on menossa vähän kohti risteystä ja tuntuu, että sillä on joku kiinnostus siellä ja pysäytät ja sitten sanot, että hei Jeppe, ylimars. Ja kun se annetaan uudestaan ja se koira korjaa itse, se on mahtavaa. Eli jälleen ollaan siinä, että meidän pitää pysyä skarppina siinä, että mitä tapahtuu, jotta me tavallaan päästään puuttumaan asiaan jo ennen kuin se virhe on tapahtunut toivottavasti. No ei, tässä ei tarkoiteta sitä. Ei, no vaan. Minna voi tavallaan jatkaa tätä kanssa, kun se on niin innokkaan näköinen. Joo, selitä toista kautta. Joo, elikkä me ihmiset, meillä on semmoinen taipumus, että me usein pelätään virheitä. Mutta koira oppii niistä virheistä. Elikkä jos se koira saa tehdä virheen tiettyyn rajan asti, ja sitten sitä rohkaistaan siihen, että se itse korjaa sen virheen, niin se on ihan äärimmäisen onnellinen siitä, kun se on niin kuin onnistunut. Ja se jää sen mieleen paremmin. Ja seuraavalla kertaa se ei enää tee sitä virhettä. Kun ne joutuu itse korjata ne omat virheensä, niin ne ei helposti tee sitä uudestaan. Se on muuten oikeasti näin. Toimii myös ihmisillä. Ne on vielä parempia kuin ihmiset. Joo. Niin, että eiköhän tässä en enempää. Niinpä. Mennään nyt näihin valjaisiin sitten. Mitkäs on ne? Minkälaiset valjaat ovat teidän mielestä parhaita? Sopivat. Koiralle hyvät valjaat ja ihmisille hyvät. Siis, tässähän on se, että meillä on koululla nyt 4 eri mallia, vaan on niitä jo 5 hetkinen on. Niin se, että kaikille ihmisille ei sovellu määrätty malli ja kaikille koirille ei sovellu joku malli. Eli se, että siitä kävelytyylistä hirveän paljon riippuu, minkä tyyppinen valjas sopii kenellekin ja olosuhteita, missä se käytetään ja näin. Meillä on koululla meillä on niin sanottu Suomi-valjas, jota on kehitetty jostain vuonna 1 ja 2.
ja siitä lähdetty parantelemaan. Mutta mä en ole vielä tänä päivänä. En ole tavannut sitä täydellistä valjasta. Ja musta tuntuu, että mä jään eläkkeelle jo ennen kuin sitä tulee. Onko se nämä perinteiset, koska mitä joskus sanoo hammastikkuvalja? Joo, kun niissä on jo, että, niin. Mutta kun siinä on se, että ei voi niin kuin säätää, että ei saa sitä yhtä valjasvallia, joka sopisi ihan kaikille. Niin sen takia on pakko olla vähän erilaista. Näin me minä kanssa sitä pohdittiin, tuossa meillä oli tämä aivoriihi, kun me tehtiin tätä yhtä valjasmallia ja ruvettiin kehittämään, niin kyllä siellä tuli monta tenkkapuolta eteen. Kun ei se valjankaaritaivuja, eikä tämä näin. Ja tänä, meillä on yksi tämä fysioterapeutti on tekemässä tutkimusta tai tekee tämmöistä kehitysjuttua. Hän ajatteli, että hän kehittäisi ne niin sanotut täydelliset valjat, mutta kyllä siihen tarvitaan jo Aalto-opistoa ja vaikka mitä, että kun siellä ei ole sitä joustoa, mutta pitäisi olla se tuntuma. Ja se on, niin kuin koirahan joutuu tuollaisella kovalla maalla kävelee, eli koko ajan melkein asfaltilla. Ja sitten tulee vielä pientä töpsäyttystä, niin kyllä se niin kuin olisi ihana, kun olisi semmoiset ihan niin kuin täydelliset valjat. Niin ja sitten, ja puhutaan koirasta koko ajan, myös käyttäjälle, koska se, jos on hirveän lyhyt aisa, niin myös se, että se ranteen päälle ja että sitten saadaan nämä kaikki kahvat, pääsääntöisesti nämä valmisvaljat, ne on tehty Keski-Eurooppaan, jonnekin Jenkkeihin, jonnekin tänne, nämä ei ole ajateltu tätä, miten kylmää on esimerkiksi nämä alumiinit, nämä kahvat summat. Mä oon yrittänyt tuo Juliukseen, tai on ollutkin Juliuksen maahantuojaa ja sitä kautta sitten valmistajan yhteydessä, että siihen saataisiin siihen kahvaan jonkinnäköinen eriste tai jotain, mutta se on niin kuin kaikunut kuuroille korville. Taas tullaan siihen, että me ollaan Suomi, ollaan niin pieni maa. Onko teillä useita valjaita käytössä? Vai? No meillä on periaatteessa, nyt tulee sieltä Jenkeistä, tulee se Rahvuerin valjas tulee, lisäksi meillä on ne ranskalaiset, meillä on ne nahkavaljat, sitten on nämä Juliuksen valjat ja tarvittaessa sitten me ihan pullolla on noita valjaita. Joo, no meillä on kahdet valjaat ja molemmat on hyvin säätyvät valjaat, että se oli oikeastaan tavoitteena siinä, että kun koira ikääntyy, sen kroppa muuttuu, silloin kun se tulee töihin, niin se on nuori ja sutjakka ja siitä se alkaa sitten Toivon mukaan ei kauhean. Niin. Mutta muskeloituu, sanotaan näin. Että saataisiin mahdollisimman niin kun hyvin säätyvät valjat, myös pitkäikäiset valjat. Ja toki se, että ei ole suotavaa, että koira lähtee kauheasti pyöristymään, mutta ihan vaan se, että kun koira vanhenee, kyllä se kroppa muuttuu. Näin tekee. Ja sitten myöskin se, että paljon on kuunneltu justiin niin kuin asiakkaiden toiveita siitä, että esimerkiksi justiin nämä Raffaerin valjat, niissä on hyvä se, että siinä käsi saadaan hyvään asentoon. Eli monella ottaa olkapäähän, vaikka ei koira edes vetäisi ihan hirveästi, niin silti se olkapäätuntuma on huono, kun se käsi on väärässä asennossa. Eli Raffaerin valjaissa saadaan luonnollinen käden asento. Mutta siinäkin sitten taas ongelmana on se, että se ei anna sivulle mitään. Esimerkiksi tämmöisillä ikäihmisillä, jotka helposti tekee tämän suojamekanismin tähän eteen käsi. Eli sekään ei käy sitten taas kaikille. Tämä on just kyllä. Tätä, kun meillä ei ole sitä valjasta, joka kävisi kaikille. Et sen takia on pakko vähän aina miettiä, että mikä kenellekin ja kullekin. Ja meillä tällaisessa kurssilla on käynyt niin, että joku on halunnut kokeilla, että onkin paljon mukavampi. Ja se ihminen on alkanut kävelemään paljon paremmin toisilla valjalla. Ja nämä on niin kuin näitä. Se on niin fiilisjuttuja aika pitkälti sitten käyttäjällä. Oman haasteensa tuo myöskin se, että meillä monet käyttäjät käyttää molempia käsiä. Joo, mikä on tietysti se on hyvä sekä sille ihmiselle että koiralle, että se veto tulee pikkasen eri suunnasta. Mutta sitten se pitää olla se valjas semmoinen, että se aisa antaa myötä siihen. Niin joo, ja on semmoinen, että käy kumpikin käsiä. Joo, sitten otetaan tämmöinen. Mitä tuottajat ajattelevat koetoiminnasta? Millaisia mahdollisuuksia eri tuottajatahoilla on jatkossa järjestää kokeita
voisivatko koulut järjestää niitä vuosittain tai kenties vuorovuotina? Joo. Johanna voisi vastata. Mä en tiedä, mä oon ymmärtänyt Kirsiltä ja muilta, että aika vähän ihmiset haluaa kilpailla. Mä en tiedä, onko se hyvä vai huono juttu. Mun mielestä kaiken kaikkiaan sellainen niin kuin täydennyskouluttautuminen ja ehkä leikkimellinen kisailukin, miksei, mutta että, niin, ainakin se, että pitää taitoja yllä ja oppia uutta on niin tärkeää. Mä en tiedä, että pitääkö se olla niin hirveän kilpailullista. Ei, ja kyllä mun mielestä se sitten, niin kuin koko tämän mun historian ajan, niin mä oon sanonut, että okei, että mä voin kilpailuhommiin osallistua ratamestarina ja sitten voin olla käyttöluokassa mukana, mutta kilpailuluokkaan en tule tuomariksi koskaan, koska mä en halua sitä, että tulee puhetta, että kotiinpäin metoa eikä mitään tällä tavalla. Niin mun mielestä se on kuitenkin, kilpailuminen on harrastetoiminta, joka tukee sitä jokapäiväistä liikkumista, niin se on mun mielestä tämän Hoskoran yhdistyksen ja käyttäjien tehtäviä. Meillä on kuitenkin tässä peruskouluttamisessa on ihan tarpeeksi duunia. Joo, tuosta ollaan kyllä varmaan kaikki samaa mieltä. Siinä on se, että se, jotkut innostuu siihen kilpailuun, mutta sitten tänä päivänä minusta ei ole tullut uusia niin kuin ihan itse siihen kilpailuluokkaan ketään. Että se on ne samat ihmiset, jotka siellä kilpailee. Että nämä käyttöluokka on minusta kiva, kun se on sillä lailla, että siellä tulee suullinen palaute ja musta se on niin kuin, että mennään samaan rataan niin kuin siellä, että kuitenkin niin kuin, niin se on ihan ok. Ollaan varmaan samaa. Voisin sanoa sen verran, että valitettavasti meillä ei ole kyllä resursseja myöskään siihen, että me pystyttäisiin järjestämään. Että kyllä me niin kuin panostetaan tähän itse koirien tekemiseen ja asiakaskäynteihin ja näihin, että se on todella hieno asia, että Opaskoirayhdistys on panostanut myöskin sitten tämän koetoiminnan järjestämiseen. Näin juuri. No niin, sitten tulee tämä hauska kysymys. Mitä mieltä olette siitä, että opaskoiran opettaisi käskystä hienovaraisesti esimerkiksi murisemalla puolustamaan käyttäjää? Ei sen nimessä. Se on jo peruslähtökohta, että kun opaskoira hyväksytään koulutuslinjalle, niin sille ei saa olla minkäännäköistä puolusta. Se kun rupeaa itse tekemään päätöksiä tuolla, niin meillä on näkkiä tuolla maine, että opaskoirat on vaarallisia ja sitten ovet sulkeutuukin jo sitten opaskoirilta hyvin nopeasti. Kyllä. Että on yksinkertaisesti näin. Opaskoirat mielletään kiltiksi koiraksi ja sen maine me halutaan säilyttää ehdottomasti. Tosi mä olin kerran Johanna tässä niin kuntoutuksessa kertomassa opaskoirista ja siellä oli yksi 30-vuotias ihminen, joka kyllä oikeastaan nainen olisi halunnut, että me tehtäisiin semmoisia opaskoiria, että hän voisi pimeässä mettässä paremmin lenkkeillä. Mun oli pakko todeta, että valitettavasti ei. Se on eri juttu. Voin sanoa sillä, että mä olin niin onnekkaassa asemassa, että sain kunnian kouluttaa sotasokeille koiria. On vielä sitä ikäpolvea ja muistan, että tämä kyseinen herra mulle sanoi, että se oli luojan lykky, että silloin 60-luvulla tuli nämä Labradorin noiteet, että hän oli niin kyllästynyt maksamaan näitä takkeja perseille. Se koira oli vähän liian lähellä. Joo, kyllä ne taisi jonkun lampaakin tappaa joskus. Historiikissa hurjat. On joo, siellä kyllä. Se oli jo vähän hurjempaa touhua siihen aikaan. Eiköhän olla ihan tyytyväisiä. Joo. No, mä otan tämän oman kysymykseni tähän väliin tämmöisen keventämään, että voiko käyttäjä vaikuttaa lentukasvattajalle tai syvän, mä en tiedä onko netissä niitä kuuntelemassa, mutta vaikuttaa siihen, että koira oppisi pyytämään ulos. Tai että siitä olisi helppo lukea, että milloin sillä on tarve ulos, koska nyt on paljon semmoisiakin koiria omani mukaan lukien, että ei se ainakaan yöllä mua herätä, että voiko siihen mitenkään vaikuttaa. Se on aika tyyppikysymys koiralla, että mä voin sanoa ihan omasta koirasta, se kyllä uikuttaa, enkä ole opettanut, kun sillä on hätä ja on kiire, niin sieltä kuuluu kyllä uikutus ovelta ja herättää minut varmasti, mutta se on toki sitten, jos se sen yhden kerrankin tekee ja sitten kauheasti on innostuu sitä, että hieno koira, niin kyllä varmasti oppii, mutta kyllä niin kuin joillakin on esimerkiksi ihan hirveä rakko ja ne jaksaa pidättää. Mutta kyllä mä uskon, että siinä vaiheessa, kun niillä on todella hätä, niin ne rupeaa lähettää ja on levottomia. Ja sitten kun ne menee ovelle, niin kauhean kehu, että juu, lähetään. Että kyllähän se sitten palkitsemisesta ja koiran lukemisesta, että sä luet sitä koiraa, mitä sitten sulle viestittää, niin varmaan onnistuu ehkä. Mitäs
kollegat on mieltä. Joo, näin, siinä täytyisi vaan saada se ensimmäinen kerta onnistumaan. Mites niin? Voisiko koiran sitten vastaavasti opettaa siihen, että se osaisi mennä kylppäriin edes sitten? Nyt mennään peisiksi. Lupaan ja kolje osaa. Ja mun 14-vuotias parsoni osaa mennä noiden vessaan. Se on ihan, se on uskomatonta, mikä aivoitus sekin on, että on itse sen näin ajatellut se koira, että tuonne on hyvä mennä. Mun border collie oli semmoinen, että kun se halusi ulos, niin se rupesi läähättämään ja nieleskelemään. Niin isäntä lähti sen kanssa aika vinkeästi pihalle, mutta ei sillä sitten mitään hätää ole. Joo, se huijasi! Joo, kato sitten, että tässä voi käydä just näin. Että on ne sen verran sitten. Niin sen ulos. Joo, pääsipä huijaamaan. Mä itse joskus haaveillut sitä, että jos kerran kissat oppii käymään hiekkalaatikolla, niin eikö sinne kylppäreilun nurkkaan voi iskeä myös sille oposkoiralle hätää varmaan? Kuule, Japanissa on näin lähestulkoon. Siellä on esimerkiksi rivitalon, siinä kun mentiin sisään, niin pieni hiekkalaatikko. Siihen se opetettiin se oposkoira. Ja Japanissa mä kävin viime vuonna lomamatkalla siellä, siis nehän ottaa sekuntia. Mittarin lasin, että kuinka nopeasti se koira pissaa ja kuinka kauan se pissaa. Ja se oli niin kuin jokainen, se oli mulla on kotona paketti. Mä oon avannut sen ja katsonut, mikä se on. Mä IBstä tilasin koiran kakkapussi, mikä asetetaan koiran kakkapussiin. Kyllä, niin ihan. Sitä kuulemma Israelissa käynyt tuttava kertoa, että sitä siellä on sitten. Eli konsteja on kyllä monia, että siitä vaan kehittämään vaipatyöksi, jos on yhtäkään epäilystä siitä, että saattaisi olla pakki sekasi. Kyllä mä mieluummin lähden yöllä ulos, kun siivoon sitä. Kyllä. Yöllä ne ei raskit peukat herättää, tai ne vaan osaa, mutta ehkä sitä vaan kannattaa lukea sitä omaa koiraa mahdollisimman hyvin. Kello alkaa olla. Joo, mutta viimeinen. Täällä on kysymyskin. Mä oon pitänyt aika tiukan tahdin tässä. Sä oot oikein hyvin pitänyt meille aikaa, Sari. Miten näette opaskoiran koulutuksen kehittyvän tulevaisuudessa? Ja puoltaako opaskoira paikkansa tulevaisuudessa? Jatketaan vaikka näin. Opaskoiri tarvitaan ikuisesti, eikö sit ole ollut keskiajasta alkaen? Mä näkisin, että vaikka kuinka puhutaan. Nyt te puhutte yhtä aikaa. Joo, taatusti koiran roolithan yhteiskunnassa lisääntyy koko ajan, niillä keksitään uusia juttuja ja ne on samaa jengiä meidän kanssa. Että vaikka tulisi robotteja ja muita täydentävää teknologiaa, niin kyllä opaskoira pysyy meidän keskuudessa. Ja kunhan useampi hoksaisi, että siitä on hyötyä ja iloa. Mm. Että jokainen käyttäjä sen tietää, että kuinka elämänlaatu paranee koirasta. Mutta en mä tiedä, kyllä siinä koko ajan on tapahtunut hirveästi muutoksia, siis sillä tavalla niin kuin hienosäätöä mun mielestä se on, mitä tehdään. Kyllä teknologia kehittyy ja siitä tulee hirveän paljon tulee teknologiaa tukemaan sen opaskoiran kanssa liikkumista. Mutta kyllä se vaan se opaskoira tulee säilyttämään sen sosiaalisen puolen, mitä ei mikään robotti pysty tarjoamaan. Se justiin laajentaminen sen liikkumiseen ja apuvälineet on hirveän hyvä, mutta kyllä siis se, että opaskoira on paljon muutakin kuin vaan opaskoira ja se on varsinkin yksinäisille ihmisille se todella hyvä ystävä ja se, että se mahdollistaa sen ympäristössäkin ihmiset tulee paljon herkemmin juttelemaan, kun sulla on koira, opaskoira, kuin se, että jos siinä olisi robotti, niin ennekö sen kuulumisia kauheasti välttämättä ehkä kyselisi. Ja se, että mitä se sitten voisi tuoda tulevaisuudessa jonnekin tuonne, jos mennään ihan 50 vuotta eteenpäin, niin se onkin sitten toinen juttu, että mitä silloin. Ja onko nämä koirat yhtään sen, mä en usko, että niiltä nyt sen enempi voi vaatia, mitä tänä päivänä niiltä vaaditaan. Ne on kuitenkin eläimiä, että sillä tavalla ne ei tule kauheasti mullistumaan tämä opaskoirien koulutus. Kyllä se valitettavasti se pyörä on jo keksitty. Oikeastaan sanoisin, että valitettavasti, että mun mielestä ollaan niin kuin tosi hyvällä tasolla sillä tavalla, että pystytään yhdistämään teknologia siihen, että se teknologia kertoo sulle, missä sä suurin piirtein meet ja mitä on niin kuin ympärillä, mutta se koira tekee sen lähityöskentelyn, niin se on niin kuin
hyvä yhdistelmä ja avaa niin kuin sitten taas näkövammaiselle varmasti lisää mahdollisuuksia sen itsenäiseen liikkumiseen ja selviämiseen arjesta. Mitä luulette, tarjotaanko ne? Myönnetäänkö näitä? Kyllä näitä on myönnettykin. Koiria tarkoitan tulevaisuudessa. No, miksi ei toivottavasti. Että mä uskon, että aika pitkälti on kiinni myös siitä, että semmoisetkin, joilla nyt ei koiraa ole eikä tunne koiran käyttäjiä, että he todella niin kun sais tietoa siitä, että mikä se opaskoira on, mitä hyötyä siitä on ja myöskin se, että kuinka paljon niitä koiran käyttäjiä, jotka ei missään nimessä halua enää luopua opaskoirasta. Mm-hmm. Eli vähemmistössä on se, joka niin kuin luopuu koirasta. No tämä oli justiin sitä, josta eilenkin juteltiin siellä retinakerhossa, niin on se, että se kertoo aika paljon, mitä se koira tuo ihmisen elämään. Just se, että kun sä oot ottanut sen ensimmäisen, niin sä otat sen toisen. Ja sä otat sen kolmannen. Että se kertoo, että jotain. Se on jotain aika mieletöntä se opaskoira kuitenkin. Ja tokihan se ei kaikkien ihmisten apuri ole, mutta jos nyt tykkää ulkona liikkua, niin... Joo, ja haluaa tehdä niin, itse asioita. Niin on. Se on. Joo. Mä just ja rennosti. Ystävättärelle tänään sanoin, joka on innostunut tästä robotista myöskin, niin mä sanoin, että jos mulla on joskus semmoinen tilanne, että mä en pysty käyttämään opaskoiraa, niin mä hankin robotin ja sitten mä hankin tavallisen koiran ja kuljetaan sitä hinnassa. Robotin opastuksessa. Ruvettiin nauramaan. Mä en ainakaan voisi olla ilman koiraa, joten se on. Mutta onko jotain, mitä te haluaisitte vielä sanoa, mitä ei ole enää? Tämä oli viimeinen kysymys. Käyttäjiä varten me tehdään tätä työtä tietenkin, että se on ihana saada semmoista hyvää palautetta aina ja niin kuin hoksata se, kuinka koira auttaa arjessa ihmistä. Ja yhteistyö Akuin kanssa on tosi miellyttävää suoraan sanoen, ihan helppoa ja miellyttävää. Ja kaikilla meillä palvelutuottajilla meillä on yhteinen määrä, että käyttäjillä olisi mahdollisimman hyviä opaskoja. Kyllä. Ja tietysti voisin pistää mietintämyssyyn juuri ne tavat, että millä me voitaisiin lisätä opaskoiden käyttöä. Kyllä. Ja yksi mikä on, niin kuin, että me saataisiin nuoret liikkeelle, koska tänä päivänä on avustajia saa helposti ja sitten se itsenäinen liikkuminen jää helposti ja on tekniikka, on toi tietokoneet, systeemit, kaikki näin, että se kepillä myös liikkuminen lisääntyisi sitä kautta myös opaskoiran käyttäjät ja nuoret. Mutta siinä on kyllä vähän sarkaa ja tässä on kuntoutusohjaajat nimenomaan huolissaan. Että tämän päivän näkövammaiset ei kauheasti liiku itsenäisesti nämä nuoret ihmiset. Eivät halua keppitekniikkaa. No se ei just nykypäivän nuoret ylipäätänsäkään liiku. Tai osa liikkuu, osa ei. Osa on todella. Se semmoinen niin kuin itsenäistymisen ja itsenäisen elämänhallinnan niin kuin lisääminen olisi mun mielestä varmasti se, mikä niin kuin ehkä sitten motivoisi myös siihen, että haluaisi lähteä koiran kanssa. Kyllä, just näin. Yksi kuntotyöporukka oli täällä tosiaan ja siellä hän oli vastikäyttäjän näkövammautunut ja hänen siskonsa piti hänestä kovaa huolta ja hän halusi koiran, kun hän halusi vaihtaa siskonsa koiran. Joo. Joo. Vaihtaa siskonsa koira. No mä en tiedä, kannattaako ehkä nyt perheenjäseniä vaihtaa koiraa, mutta sanotaanko, että se koira kannattaa ottaa perheen jäseneksi, vaikka se samalla on tosiaan se apuväline, mutta se on enemmän kuin apuväline. No se opaskoira. Pakko kysyä nyt, että onko allergia este ottaa opaskoira? Ei. Tänä päivänä on niin hyvä hoito tuossa, jos puhutaan koira-allergia, niin siihen pystytään siedettämään. Sitten meillä on koirarotuja, jotka helpottavat. Se riippuu vähän allergiasta. Mutta nyt on esimerkiksi nopeutunut tosi paljon tämä, mitä ennen meni 3 vuotta. Niin jos ihminen haluaa ja se hänelle myönnetään opaskoira ja on itse allerginen, niin pystytään siedettämään. Näin. Taas tullaan siihen, että tapauskohtaan. Meillä on valitettavasti palautunut käyttäjän, että meillä on niin paha allergia yhdistettynä sitten meidän muihin allergioihin, jos siellä on muitakin, niin se on sitten toinen.
tapauskohta, mutta näin yksiselitteisesti ei, mutta se, että se pitää selvittää. Mutta onneksi on tämä siedätys, mutta se pitää tehdä ennen sitä koiran saantia, se siedätys. Joo, se voisi olla vähän liian kova, kun ollut sitten tuossa YT-kurssilla, kun ollaan samassa huoneessa 24-7. Niin... Mä oon siedättänyt mun mieheni sillä tavalla, että tuonut koirapölyä kotiin alkuunsa oikein kunnolla ja hän oli tosi pahasti allerginen ja nyt on siedättynyt ihan noin luonnollisesti, jopa meikäläiseen. Tämä on sama tilanne. Joo, joo. Mä oon taas siedättynyt kissaan, kun vaan tytölle otettiin kissa. En mä ollutkaan allerginen, vaikka mä luulin. Mulla työkaverilla kävi silleen, että mä en niin oikein edes tiennytkään, että hän oli allerginen ja mun opaskoira joka päivä kävi moikkaamassa häntä ja nuolemassa kädestä. Ja hän antoi. Ja alkuun kädet niin kuin punehtui ja ärtyi aika pahasti siitä, mutta muutaman kuukauden jälkeen hän sanoi, että hän ei saanut enää niin kuin oireita teistä. Kyllä. Joo. Tämmöistä. Mutta vieläkö meillä olisi jotain mielenkielen päällä? Nyt olisi semmoinen tiukat 30 sekuntia per henkilö vapaa sana. Jos ei... Hyvää talvea koirakoirille. Joo, joulunodotusta. Hyvää joulunodotusta. Niin, joulusta. Niin joulu tulee, niin tuota, mitä ehdottomasti ei anneta koiralle. Saako ne konvehtia. Joo, suklaata. Saako kinkkua? No, ei kokonaista. No ei kokonaista. Ainakin kinkku pitää, sellainen rullakinkku pitääpä laittaa piiloon, ettei sitä sieltä syödä. Sitten on erät koirat aikanaan, niin ne saa niitä kinkkurullia ja sitten oli ne verkot siellä suoliston ympärillä, että tosi vaarallinen yhdistää. Että tota, jouluherkut piiloon lähinnä. Oli omat herkut. Kyllä lenkkejä vaan. Joo. Mutta eiköhän se olisi tässä sitten. Mä kiitän Minnaa, Tomppaa, Johannaa, Kirsiä ja Saria. Mä kiitän kaikkia kuulijoita. Mä kiitän Markku Möttöstä, joka hoiti tekniikan meille tähän lähetykseen. Ja toivotan kaikille kuulijoille, tämänhetkisille ja tuleville, hyvää alkutalven jatkoa ja hyvää tulevaa jouluaikaa.